nällon, kerro tää viskee pies. Pikavallinnas iso vihreä mies. Istukaa alas varauasta paikka teillä vaan lainas. Vetäkää syvä henkeen, nyt mä vallotan tän maailman. Tervetuloa Supernörttien pariin jälleen kerran. Jakso 5 meillä on menossa ja niin kuin näkyy, syksy niittää satoa jälleen kerran. Tällä kertaa Mikko on poissa, mutta mä oon mestoilla. Vuoroviikoin. Win some, you lose some. Mä oon siis X-mies. Täällä on Veikko Valentin mukana. Mikko on jossain varmaan, mä luulen, että ehkä Mark Spector on saanut hänet taas valtoihinsa. Kyllä se voi olla, että kutsu kävi Hell's Kitcheniin tai johonkin muualle seikkaille. Kyllä, kyllä. Mutta ei se mitään. Pidot siitä paranee, kuin enemmän jengiä. Meillä on kuitenkin tänään erittäin spesiaali vieras, joka varmaan lukeekin tuossa alla. Ja jos, tietty, jos sä kuuntelet Spotifysta, niin sit sä ehkä näe, mitä siinä... En mä tiedä. Joo, tuossa kukaan nyt sokkona laittaisi tätä jaksoa niin kuin päälle, ettei katsoisi, mitä siinä lukee. No just näin. Kyllä kannattaa lukea, että mitä katsoo. Ja Turun sarjakuvakauppa messissä kanssa, mutta siitä myöhemmin lisää, sit kun saadaan vieras sisään. Nimenomaan. Sitä myötä Petri Hiltunen on tosiaan meillä tänään vieraana suomalaisen sarjakuvafantasian suuri mies, mutta ihan ekana. Odotetaan vähän uutisia. Ai ai ai. Mennäänkö me heti siihen hienoon comebackiin, mikä tuli tuossa viime torstaina? Kyllä, siis joo, tätä odotettiin pitkän aikaa viimeinkin. Daredevil näkyy. Ja siis nyt on niin pakko sanoa, että kun käydään She-Hulkin jaksoa läpi, niin jos ei joku vielä katsonut sitä, niin skippaa joku 5 minsaa eteenpäin. Tai itse asiassa helpommin tuossa on alhaalla aikakoodi, käytä sitä. Mutta tosiaan Daredevil. Vihdoin. Ja, toisiksi viimeiseen jaksoon asti sai sitä venaa. Ja ymmärrän ihan täysin, minkä takia se oli säästetty noin loppuun. Mäkin. Koska olihan se melkoinen pommi. Se nostatti vähän, koska itselle vähän oli mennyt pari jaksoa aikana. Ehkä vähän silleen, okei, tässä nyt ei hirveästi tapahdu mitään jännää. Vähän tylsä. Filleriä itseänsä. Ja semmoista niinku petailua. Niin, mutta sitten tiedätkö toi jakso, niin mä olin vaan silleen, okei. I'm in love. Saattaa olla, no sä tiedät aina kun mä oon hypeessä, niin mä käytän ylisanoja paljon, mutta siis kyllä. Mun mielestä se oli kaikista MCU-sarjoista paras jakso tähän mennessä Disney Plus, mitä on tullut. Koska niinku tossa oli niinku, toi oli mun mielestä taas sitä niinku samaa hyvää kuin siinä alussa She-Hulkissa, oli aivan helvetin hyvin kirjoitettu. Niinku dialogi kyllä. Oli ihan niinku top notch. Ja kaikki kohtaukset meni tosi hienosti. Kyllä se korkealle menee, mutta kyllä mä varmaan silti sanoisin, että Lokin finaali silti se oli niin eeppinen, no okay, mutta se on ehkä vähän omalla tavalla niin eri tasoa. Mutta silleen siis aivan älyttömän siistiä, se oli musta hauskaa, että mä näin tosi paljon memeä, missä oli, että tiedätkö, preparing for another hallway fight, tiedätkö, siinähän oli pieni totta kai käytön. Nimenomaan, kyllä. Mutta sitten oli niinku alkamassa uusi, sitten She-Hulk tulee, She-Hulk smash, sitten siinä oli se kuva Iron Manista, kun se on silleen, why would you do that? Sanoi Dr. Strangelle siinä. Mä olin silleen, no joo, okei. Okay. Kasvatti nälkää, sanotaanko näin. Kyllä. Mun mielestä hahmo ei ollut liian niin kuin kevyt ja iloinen. Et totta kai se oli silleen siihen sarjaan sopivalla tavalla, mutta se oli kyllä silti mun mielestä niin kuin ihan meidän tuttu Matt Murdock. Kyllä, täysin sama hahmo. Kyllä. Ja niin kuin sen takia mä olin tosi iloinen siitä, että niin kuin miten hyvin se oli kirjoitettu tuohon. Ja kuinka hyvin Charlie Cox näyttelee. Siis siitä on muutama vuosi, kun mä oon viimeis kattonut Daredeviliä. Tämä itse asiassa mitään, missä Charlie Cox on ollut. En mä muista, että se oli noin hyvä näyttelijä. Tämä oli ihan niin kuin, tiedätkö, Oscar Isaac-tyyliin Mark Spectorina taso. Kyllä, tosi hyvin. Just katsoin loppuun noin Daredevilit uudestaan pitkästä aikaa. Nyt tuli heti niin tuon She-Hulkin jälkeen mieleen ekaa kertaa Hawkeyen jälkeen, että tekisi mieli katsoa se uudestaan, koska Kingpin. Mutta joo, kyllä niin kuin, ei voi malttaa. Oliko se ensi vuonna, kun tuli Daredevil? Ei se mun mielestä vielä ensi vuonna, tuo vaan 2024 taitaa niin olla, koska joo. Ensi vuonna tulee Echo. Ja joo, ja tulee ensi vuonna alkoi kuvaukset. Niin, joo. Siinä oli hetkinen. Mitä muut sarja oli? Echo oli, missä Echo tulee vielä, ainakin, ja sitten oli vielä joku toinen, missä se mun mielestä varmaan. Okei. Okay. Muistatko mä väärin? Echo ainakin, joo. Joo. Mutta joo, siis oli fanserviceä, oli yllättävää, oli paljon kaikkea. Siis mukava oli se, että niin kun, jengi oli totta kai niin kun, avautunut siitä Daredevilin uudesta puvusta, joka siis on Daredevilin alkuperäinen puku sarjakuvista, mutta anyways, niin se, että miten hyvin sekin niin otettiin, se jo niin kuin tiedettiin etukäteen tavallaan. Välillä musta tuntuu, niin kuin, että onko jopa nämä niin kuin netin etukäteisreaktiot niin kuin ennalta kirjoitettu ja tiedätkö, että ne itse alkaa tekemään niitä, jotta sitten kun se jakso tulee, niin nyt vähän, aha, niin kuin, että... En ihmettelisi niin, kyllä. En ihmettelisi, koska niin kuin... Salaliittoteorioita. Hyvin mahdollista. Nykyään markkinointi on gerilla markkinointi. Kyllä, näinhän se on.
Niinhän ne kato, monet tyypit kirjoittelee itsestään Jodelinkin juttuja ja katsoo, miten ne lähtee. Just näin, nimenomaan. Sitä voi tehdä kaikki. Mutta joo, Daredevilin Walk of Shame oli ehkä hauskimpia juttuja, mitä on ikinä nähnyt. Se oli ihan törkeän kova. Ja se puku kyllä toimi. Aluksi mä olin vähän skeptinen siitäkin, että okei, tämä vähän näyttää niin kuin, tiedätkö, Street Iron Manilta nyt. Mutta sitten toisaalta mä aloin hiffaa, että no joo, kyllä tämä ehkä niinku on realistisempi kuin se kirkkaan keltainen puku, mikä silloin niinku ollut sarjakuvissa. Ja sitten se oli kuitenkin uskollinen sille Netflix-sarjalle, mistä mä dikkasin. Että se, oli niinku se oli vähän niin kuin se sama puku, niin, mutta niinku, joo, värit vaan vähän vaihdettu. Et, juuri näin. Et se oli musta toimiva. Mä venaan sitä, että sille tulisi niinku kokonaan se musta puku jossain vaiheessa. Vaikka sillähän vähän niinku oli se Netflixin niin, niin mutta sille se tulisi niinku toi sarvet päässä musta pukuun, niin se olisi siistiä mun mielestä. Ja siis, vaikka tämä nyt ei mikään supersankarisarjakuva historiajakso olekaan, niin eikö se ole näin, actually, että toi Daredevilin kelta-punainen puku oli ennen Iron Mania vielä. Että mä luulen, että se on ollut ehkä niinku jonkunnäköinen innoittaja jopa niinku Iron Mania. Hyvin mahdollista, joo. Kyllä, ihan totta. Voi olla, että puhun paskaa, en mä tiedä. Joku korjatkaa kommenttikentässä, jos näin teen. Niin. Näin teen. Vahtikaa, jos tulee virheitä. Kyllä. Valtakunnan vahtikoira. Kyllä. Mutta joo, tällä viikolla, joo, eli jakso on tullut, niin sitten on jo tullut sit tuota koko kausi. Kyllä. Pakko katsoa kokonaan uudestaan, koska niin, oli niin hyvä. Kyllähän se on pakko. Mutta mites, Marvelil muuta, että Blade ohjaaja oli vaihtunut. Joo, ja vielä ei tiedä, että mihin vaihtuu, mutta tosiaan Bassam Tariq virallisen linjan mukaan irtosi projektista aikatauluongelmien vuoksi. Ja tämä ainakin, no edelleen se on virallinen linja, mutta tällä viikolla, eli niin kun tämä sarja on, tämä jakso on tullut, niin varmaan niin kun viime viikolla, mun mielestä tuli vähän tämmöisiä niin kun juttuja, että kyseessä oli kuitenkin semmoinen, että Marvel antoi sulle kenkää. Ja syystä, että kuulemma, Industry Insiderit sanoo, että Bassam Tariq koko ajan lisäsi käsikirjoituksia ja kaikennäköisiä juttuja, joita Mahershala Ali vihas ihan totaalisesti, ja ne joutui vääntämään siitä koko ajan, ja jossain vaiheessa Mahershala Ali oli jo niin kuin lähdössä pois koko. Okei, niin okei, no hyvä, että sai kenkään. Sitten Marvel oli siinä vaiheessa, niin kuin, että sori, että niin kuin, jos teistä kaasta pitää valita, niin you're going. Tämä lukee, että se niin kuin olisi kuitenkin niin kuin tuottajana. Niin, se on totta. Se, niin kuin, se näkyy sillä tuottajana edelleen. Mä en tiedä, itse en ole mikään hollywoodilainen, mutta monestihan niissä käy silleen. Eikö voi olla tälleen, kun Anturaasi on katsonut niin kuin monta kertaa, niin mä oon ihan ekspertti tässä, miten nää. Mutta katso, että ehkä se on saanut niin kuin säälistä silleen, että okei, sä voit saada nimen tuosta tuottajana vielä, mutta nyt lähde, ei tehdä tästä draamaa, että jengi ei kelaa, että meillä on ongelmia niin kuin DC:llä. No niin, ettei Hollywoodissa tule semmoista niin kuin rumaa eroa, niin se monesti varmaan niin kuin hoidetaan sillä tavalla, että sut niin kuin sidelainataan siitä ja sitten sulla annetaan kuitenkin jonkinnäköinen pesti, mistä sä saat kuitenkin massia siitä. Kyllä. Ja ehkä jos sä oot kuitenkin antanut jonkinnäköisen työpanoksen siihen, niin ehkä niilläkin voi saada tiedä, kuitenkin sen, kun tuottaa krediitin siihen, joten niin kuin, it is what it is. Ja mun on pakko myöntää, että kun mä itse tutkin Bassam Tariqin filmografiaa tuossa noin, niin hän ei ole tehnyt kuin yhden leffan. Minkä se on tehnyt? Se on kuin Mogul Mowgli, mikä okay. Kertoo tämmöistä pakistanalaista räppäristä. Mikä kuulemma on silleen ihan hyvä leffa, mutta siis en ole itse nähnyt leffaa, mutta siis luin arvostelua, niin kaikki kiinnittää huomiota siihen, että niin on kuulemma todella erikoinen leffa. Moni sanoi, että ei tykännyt ohjauksesta nimenomaan, että se on niin omintakeisesti tehty, että niitä häiritsee sen ohjaajan tyyli. Joten voi olla, että se tyyli on nimenomaan niin out there, että ehkä niin Marvel on nimenomaan tykännyt siitä tyylistä, jolla ne haluaa Bladea. Niillähän on tapana ottaa vähän semmoisia niin uusia tekijöitä, joka niin antaa jengin. Vähän niin kuin Eternals, Chloe Zoe, oliko se? Joo. Joo. Joo niin. Mikä nyt ei ollut ehkä silleen ihan napakymppi. Se ei ollut napakymppi, mutta toisaalta Chloe Zoe on tehnyt niin monta leffaa. On siis huikea ohjaaja, kyllä mutta joo. Mutta että niin selkeästi antaa tämmöisen vähän niin kuin, ei indie, mutta outdoor leffan tekijöille, että ehkä niin kuin mahiksi ja laittaa niin, niin kuin tehdä sitten. Mun mielestä se on ihan hyvä tyyli. Samalla tavalla syntyi niin kuin Captain America 2, mikä kyllä, oli kuitenkin, hän on tehnyt muuta kuin, niin kuin sitcomia tyyliin. Ei ollutkaan, mikä kyllä Community on huikea sarja. Nimenomaan. Niin, itselle tuli vähän semmoinen olo, että niin kuin, olisiko tällä kaverilla ollut edes rahkeita tavallaan niin kuin tehdä, vai menisikö se taas niin kuin silleen, niin kuin, että annetaan tämän tehdä sitten niin kuin, tavallaan se koneisto vaan niin kuin auttaa siitä niin tekemään sen. Nyt on kyllä huomannut, että Marvelilla on kyllä nyt tosi paljon niin kuin näitä tämmöisiä uusia kirjoittajia, joita ne pystyy käyttämään paljon, joku Ryan Coogler, sitten
joka ohjaa Shang-Chi, eikö se, sekin on nyt palkattu? Daniel Desto-Gretin. Joo, johonkin toiseen leffaan, ja sitten tämä Moon Knight, eikö senkin ohjaaja, vaikka käsikirjoittaja ollut palkattu Marveliinkin johonkin uuteen, ja niin, no, mikä seuraava aihe on kanssa, että Lokin käsikirjoittaja sitten, joka tietenkin ohjaa nyt tämän uuden Avengersin, mikä tämän nimi oli, oliko se Waldron? Kirjoittaa. Niin, mä mietin siis hetken Daniel Desto-Gretin muistaakseni niin ohjaa sen, mutta joo. Siis eikö niin totta, Michael Waldron kirjoittaa, mutta siis tarkoitin ylimääräisesti, että näillä niin kuin näitä nuoria uusia tekijöitä, kirjoittajia ja ohjaajia, jotka nyt niin kuin kierrättää. Ja samoin, no niin, harmi kyllä nyt vaihtui se Fantastic Fourin ohjaaja, mutta siinäkin meinasi just Spider-Manin ohjaaja tulla takaisin, mutta siinä sitä oli jotain muuta hommia. Se on vähän jännittävää, siis sille, no toisaalta siis tuolla tasolla kun pelataan, niin tuntuu niin kuin tiedätkö, että all bets are off, kun ajattelee, että joku niin kuin John Watts, joka on niin kuin tehnyt lähinnä niin kuin romanttista komediaa, niin tekee niin kuin hienompia Marvel-leffoja, ja sitten niin kuin Russon veljekset, jotka on tehnyt vain niin kuin sitcomeja, tekee hienompaa Marvel-leffoja, ja sitten taas niin Chloe Zhao, joka niin kuin on oikeasti helvetin hyvä leffan tekijä ja voittanut Oscareita, niin sitten hänet tulee niin kuin ihan suusi paska. Niin, se, oli, se on kyllä hassua. Niin periaatteessa ei siihen, niin kuin, että se voi niin kuin luottaa ollenkaan siihen, että mitä ne niin kuin on aiemmin tehnyt. Ellei ole joku, niin kuin, joku aivan totaalinen autori, niin kuin vaikka just Sam Raimi. Niin, sillä, että niin. Sam Raimi tuli ja teki Sam Raimi-leffa, ja se niin, toimi tosi se hyvin. Toimi kyllä, se on totta. Mutta joo, ei siihen nyt ihan hirveät algoritmia tunnu olevan, että voisi ennustaa. Valitettavasti, mikä vähän niin kuin harmittaa. Se olisi kiva olla silleen niin kuin haipeessa, tiedätkö niin. Se on ihan totta. Kyllä mä olin Sam Raimista, mä olin haipea silloin, kun se tuli, ja luen kiitos se lunasta. Kyllä joo, ite dikkasin kyllä tosi paljon. Kyllä. No mut joo, siis tosiaan, joo, saa nähdä. Toivotaan, että Mahershala Ali pysyy siinä, koska niin kun en mä keksi yhtään täydellisempää näyttelijää Bladelle. En mäkään, ja toivotaan, että saataisiin uutisia pian, että milloin se tulee. Et sitä on odotettu siitä julkistuksesta asti jo ihan, tiedät sä, pian kyllähän sille jotain päiviä vähän niin kuin epäillään. Joo. Et se olisi, mun mielestä sehän niin kuin pitäisi alkaa ensi vuonna kuvauksetkin. Kyllä, ja mä veikkaan, että tulee aika pian kuitenkin ilmoituksia, koska nyt on tullut jo Comic-Conin ja D23 jälkeen ilmoituksia lisää. Oliko tämä nyt niin kuin Phase 6, tämä Deadpool 3 uutinen, mikä totta, nyt tuli? Totta, kyllä. Ai vitsi, meidän se unohtaa. Se kyllä rikkoi internetin hyvin nopeasti. 2024 vai Phase 5? Mutta kuitenkin siinä, en nyt muista numeroa, mutta nyt siellä on niinku Thunderbolts ja Fantastic Four ja Deadpool 3 ja sitten yksi Avengers-leffa. Niin, karkkia. Ja Hugh Jackman. Niinku mitä, olisitko uskonut? Mitä? Pakko myöntää, että niinku olisi laittanut rahani sille, että ei tule Hugh Jackman takaisin. Mutta niin kuin nähdään jälleen kerran, niin joku siellä ymmärtää, että kun halutaan tehdä rahaa, niin silloin pitää tehdä isoja liikkeitä. Kyllä. Ja niinku pitää satsata siihen. Niinku, jos sä tiedät, että niinku internet menee rikki, se on vähän niin kuin, tiedätkö, Beyoncé raskauskuva. Niin kuin, että sit sä laitat, Hugh Jackman tulee seuraavassa Deadpoolissa takaisin MCU:hun, niin se on vaan silleen niin kuin kaikki koneet sees. Kyllä. Ja se oli hyvä, että niitä tuli vielä kaksi niitä videoita. Niin oli, se oli hauska se toinen. Ja musta oli, koska varmasti osa jengistä on silleen, ei tää nyt pilaa, tiedät sä Loganin loppu ja sen kuoleman, mutta sehän oli ihan hauska pointti, mitä ne sanoo. Tai totta kai nyt on myös multiverse. Niin, sekin tietysti. Niin, mutta se, että kun Logan sijoittuu, mikä se oli 2020 jotain. 27 vai 9 niin, vai jotain. Niin, ei kun vaan oliko vielä pidemmän, mutta jotain. Niin silleen, että se oli kuitenkin joitain vuosia niin kuin jälkeen vielä tulevaisuudessa. Että se, eihän se ole vielä tapahtunut niin, välttämättä nimenomaan. Deadpoolissa, mutta nimenomaan. Kaikki on mahdollista. En tiedä, niitä kahta on niin, kuin niin paljon kiusateltu ja Hugh Jackmania on tiisailtu pienesti Deadpool-leffoissa. Niin tämä on vähän niin kuin ehkä silleen joku lahja taivaalta tämän pandemian vuosien jälkeen, että heitä ansaitsette jotain hyvää. Ja oliko myöskin, niin kuin, siis omistan kyllä Old Man Logan sarjakuvan, mutta en ole vieläkään lukenut sitä, niin onko sekään niin kuin ihan totaalisen kaanonia niin kuin sarjiksissa? Sitä mä ei, niin, siis sehän on niin kuin semmoinen rinnakkaisuniversumi. Juuri, sitä mäkin kelasin. Ei ole kaanonia, että sitä vaan sitten jatkettiin sen takia, kun se oli niin suosittu. Se on aika twisted se sarjis muutenkin. Ihan. Näin olen ymmärtänyt, sen takia sen ostinkin. Mutta joo, ja siis ehkä niinku omituisin traileri, Deadpool 3 traileri, missä vaan niinku kaksi meistä istuu sohvalla ja selittää. Niin. Se on niinku, en tiedä. Näinkin voi tehdä. Ja se oli kulma kuvattu jonkun Ryan Reynoldsin uuden leffan lavasteessa vaan. Silleen niinku, että nyt tehdään traileria.
No niin. 5 minuuttia traileri on tehty. Mutta on kyllä aika niin kuin, tosi Deadpool-mainen tapa niin kuin markkinoida. Mä muistan, kun ekakin leffa tuli ulos, niin sieltä tuli tosi paljon niitä videoita ja mainoksia ja kaikkea niin kuin semmoista pientä pätkää. Niin se oli ekoja varmaan, mikä teki vielä silleen. Niin kyllä. Ja rikko suoraan sen 4. seinän niin kuin heti niissä mainoksissa, niin se oli mun mielestä niin kuin tosi osuva tapa markkinoida niitä leffoja, että tuli heti se henki sitä esiin. Hyvä YouTube-vinkki katsojille. Just tällä viikolla itse asiassa tuli siis yksi meidän suosikkikanavia Corridor Crew, niin niillä tuli tämmöinen video, missä on niiden vieraana Tim Miller, eli alkuperäinen Deadpoolin ohjaaja ja tekijä, kertomassa muun muassa siitä, että miten Deadpool alun perinkin saatiin edes tehtyä. Erittäin, erittäin mielenkiintoinen leffa. Täytyy katsoa se, joo. Todella. Eikö se lähtenyt siitä, kun ne teki sen animaatio ja sitten niinku selkko internet. Ja juuri sit näin. Ja se, että niinku alun perin leffayhtiö oli silleen, niinku, että ei tämä lähde, että ei me laita rahaa tämmöiseen. Ja sitten joku vuoti sen ja sitten internet oli eri mieltä. Ai, että täytyy itsekin tsiikaattua, kun joo, pääsee tästä himoille. Erittäin mielenkiintoinen. Joo. Todella mielenkiintoinen. No mutta joo, uusista trailereista myöskin Super Marion traileri tuli. Se näytti ihan hauskalta. Siinä oli ainakin hyvät tekijät, mikä tämä on, tämä Illumination ja joka on tehnyt ainakin näitä Minion-leffoja ja nämä itse ilkimyksiä. Totta. Sitten siinä taisi olla jotain käsikirjoittajia näistä, jotka on tehnyt näitä Lego Batmania ja Lego-leffoja, mitkä on vähän enemmän tämmöisiä aikuisten komedioita. Siis oliko Lord ja Miller, kun mä olin kirjoittamassa sitäkin? Ootas vai oliko siellä Ei kun ohjaaja, okei, no niin tossa kato meni kanssa. Joo, ohjaaja oli joka tuolta ja screenplay on semmoiset, joka on tehnyt noin Lego-leffat ja sano nimiä. Matthew Fogel. Ah, okay. Ja se ohjaa Aaron Horvath. Okei, okay, okay, eri tyyppi. Chris Pratt oli äänenäyttelijänä, Jack Blackia ja Charlie Day, mä en malta odottaa silleen. It's Always Sunny in Philadelphia, ehkä kyllä parhaita sitcomeja ikinä. Samaa mieltä, Charlie Day, loistava näyttelijä muutenkin. Ja Jack Black on aina hyvä. En muista oikeastaan, olisiko mitään, missä Jack Black olisi ollut niinku huono. On se ollut ehkä semi. Niin, tai välttämättä leffat ei ollut niin supereita, mutta sitten Jack Black ei ole kyllä oikeastaan ikinä huono. Mm, se on ihan totta. Tenacious D on vieläkin parasti, että se on tuommoinen musiikkielokuva, mitä on tehty. Ja maailman paras bändi. Niin, maailman paras bändi. Ainoa, mitä mietin, että Chris Pratt ei kuulostanut kyllä ollenkaan Super Mariolta. Mä mietin, että Chris Pratt ei ikinä kuullut, mitä Super Mario kuulosti. Niin, se kuulosti vaan itseltään. Niin, en tiedä, olisiko se. Onko se joku ollut se, että onko tämä rasistista, jos Chris Pratt tekee italialaisen aksentin? Mä en niin, tiedä. No miksei ne sitten ottanut jotain italialaista? Niin, sitä mäkin mietin. Kyllä sieltäkin joku stara löytyy. No olisi todellakin luullut, että sieltä olisi tullut. Olisi ottanut joku Måneskinin laulajan siihen tai jotain. Måneskin. Varmaan olisi toiminut. No mutta joo, siis näytti paljon paremmalta kuin mitä odotin. Tulen katsomaan. Tätä ennen niin kuin en odottanut oikein mitään. Sama. Joo, mä olin ihan ihmeessä, niin kun mulla alkoi tulee pari päivästä mainoksia, että tommonen on tulossa, niin ihan uusi juttu, ja mä tiedän, että siitä ollaan tekemässä. Mun pitäisi katsoa se alkuperäinen, se näytelty. Mä en ole ikinä nähnyt sitä. Bob Hoskins? Joo. Ei saasta. Mä en ole ikinä nähnyt sitä. Huhhuh. Se on. No se on kokemus. Se on kuulemma aika camp omalla tavalla. Se on monella tavalla joo, mutta sitten se, että kun se on sen ikäinen ja se on tehty jo niin kuin sen ikäisen, se oli silloin jo tehty huonosti, niin se on vähän silleen, niin kuin, että laittaisinko aikaa elämästäni 1,5 tuntia siihen. Niin. En ehkä pysty suosittelemaan. Jos ei sulla ole mitään muuta, niin ehkä sitten voi. Eikö se täytyy semmoisessa tilanteessa, tiedätkö, että kun on vähän väsyneenä eikä keskittyä. Just näin nimenomaan. Tai jos sä oot autossa, etkä sä niin kuin absoluuttisesti pääse mihinkään, tiedätkö, niin kuin muualle. Jep. Joo. Ja sun netti ei toimi, eikä sulla ole mitään muuta ladattuna kuin Super Mario-leffa. Se on ollut semmoinen, mitä mä muistan, että mä skidinoina halusin nähdä sen, mutta sitten mä en mistään löytänyt sitä tai jotain. Niin se on jäänyt jotenkin mun takaraivoon, että mun on pakko katsoa se. Tiedätkö? No okei. The one that got away. Kyllä. Ehkä tossa on tarpeeksi syytä, että sä voit katsoa sen. Joo. Mutta niin kuin äsken meni ohjaajat ja kirjoittajat sekaisin, niin toi just Lokin käsikirjoittaja Michael Waldron, joka myös kirjoitti näitä rewriteja tuohon Multiversus-määnessiin. Marvelin virallinen multiversumies. Kyllä, niin on nyt ohjaamassa Secret Warsin. Kirjoittamassa, no niin, kato, menee ihan sanat sekaisin. Mä oon tullut lomalta just, sori sitten, mulla on vähän väsymystä. Tämä annettaako anteeksi? Joo, mutta itse on ainakin tuohon uutiseen tyytyväinen. Kyllä joo, siis hän on tähän mennessä, ja nimenomaan hän kirjoitti Multiverse of Madnessista sen viimeisen version, joo, mikä saatiin valkokankaalla. Joo, ja mitä jos naurettiin, että hyvä, että se oli se, eikä se, mikä jotti uudelleen kirjoittaa. Nimenomaan, se on aina surullista. Mä oon monesti miettinyt semmoisessa tilanteessa, että suuttuukaan, tai tuleekaan kirjoittajalla paha mieli. Varmastihan siitä tulee, että
Kelaa, että sä tekisit jotain biisiä ja sit sulle soitetaan, että hei, me otettiinkin tossa yksi päivä joku toinen tekee tämän loppuun. Että... Kyllä, me otettiin kaikki, mitä sä oot tehnyt, niin, otettiin pois siinä. Niin, intro jätettiin. Niin. Kyllä se nyt vähän vituttaisi varmaan. Joo, ehkä kysytään meidän vieralta, hän on kuitenkin kirjoittaja, niin, niin mulla on muutenkin kysymyksiä hänelle, että miten tämä taiteilu toimii näissä piirissä. Mut joo, muuten toi leffahan on tietenkin omalla tavallaan pelottava, että miten se toteutuu, kun se on niin iso. Mutta toisaalta se on ehkä ihan hyvä, että siinä on käsikirjoittaja, joka on just aloittanut ton multiverse-homman. Niin kuin. Nimenomaan. Ja toivotaan, että tässä olisi vähän sama homma, niin kuin aikanaan Hickman, silloin kun se kirjoitti Marvelilla sen alkuperäisen multiverse-homman, niin sehän kirjoitti niin kuin, se kirjoitti Fantastic Fouria, Avengersia, mitä kaikkea se kirjoitti. Että se niinku kirjoitti monta juttua yhtä aikaa, että se niinku itse saa perata sen kaiken, jotta niinku sitten loppujen lopuksi, kun ne langat yhdistyy, niin ne yhdistyy kunnolla. Niin tässähän on myös samanlainen keissi, että toivotaan, että tämä Waldroni myöskin on ollut silleen, niinku, silloin kun se on aloittanut kirjoittaa noita, niin se on silleen, niinku, että jos mä saan tämän tehdä, niin mä tekisin sen näin. Ja sitten Marvel on ollut silleen, niinku, että no, tai Feige on ollut silleen, niinku, että no, tee se sitten. Joo, en malta odottaa, että Loki 2 tulee. Samaa mieltä. Sitten pitää palata ihan pikkasen taaksepäin. Joskus tuossa olikohan kuukausi sitten, mä muistan, me pohdittiin täällä, että onko yhdestäkään leffasta, millä on tehty ihan hirveästi riisuutteja, niin onko siitä tullut oikeasti hyvä. Mistä me puhuttiin? Morbiuksesta puhuttiin ja New Mutantsista puhuttiin, jotka niinku on ilmeisesti esimerkkejä siitä, että niinku leffa, jota on tehty 4 vuotta, niin siitä ei vaan niinku tule, se lisäaika ei vaan tee sitä parempaa. Äijä sitten teki vähän tutkimustyötä ja kaivoit leffoja, mitkä ainakin tätä listaa, kun mä luen, niin nämähän on niin kuin aika hyviä leffoja. Niin, sitten, nimenomaan. Että... Nimenomaan siinä, kun mä olin kipeänä silloin pari viikkoa sitten, niin mulla oli aikaa tutkia asioita, niin kyllä mä löysin muutaman leffan, mistä oikeasti tuli parempia. Scott Pilgrim versus The World. Ihan törkeä hyvä leffa. Loistava leffa. Chris Evans näyttelee. Nimenomaan. Erittäin ärsyttävä hahmo. Kyllä, mahtava hahmo, mahtava leffa. Ja Edgar Wright on varmaan niinku huonoa leffaa tehnyt hänkään koskaan. Kyllä. Niin mulle selvisi, että alun perin Scott Pilgrim vs. The Worldissa oli niinku semmoinen loppu, että niinku Scott ja Ramona eroaa siinä. Tiedätkö, että se on kauhean surullinen loppu. Mutta sitten se oli testannut yleisöllä niin huonosti se leffa, että niinku Wright oli pakko tehdä niinku uudestaan onnea ja loppu siihen. Ja mun mielestä parempi niin, koska se herran jumala, kauhean downeri tehdä niin. Se loppu. Kun et sä kato, voit tehdä sitä Infinity War loppua ilman sitä niinku 100% jatkoa, että missä se onnellinen loppu tulee. Just niin. Tai voi, mutta sitten se on aina vähän silleen darkki. Ja olihan se siinäkin niinku muutenkin, mä tiedän, että se oli niinku vaikea tehdä, kun mun mielestä niitä Scott Pilgrim-sarjiksi oli joku 6 kirjaa siinä vaiheessa, ne kaikki niinku ympättiin siihen yhteen leffaan. Että se oli sinällään niinku mahdoton tehtävä sekin. Mä en ole lukenut niitä niin paljon, että olisiko se niinku tavallaan ollut sitten niinku jossain jatko-osassa sitten myöhemmin, ne olisikin palannut yhteen ja sitten olisi Lordelle juttu. Mut en tiedä, onko se nyt hyvä elokuva se. Ehkä meillä on parempi noissa leffan lopussa, tiedäkö? Kyllä, kyllä. Oneen loppu. Se on ihan jää. Ja tosiaan mä en tiedä, miten mä itse unohin tämän. Mutta Superman 2, tämähän on aivan legendaarinen leffa, mitä on niinku 40 vuotta tässä näin Miten voi eli sanoa, siis näitä puitu. Alkuperäisiä Superman. Joo, nimenomaan kyllä, joo. Christopher Reevesin teräsmiesleffa. Niin legendaarisesti se meni silleen, että siis tästä voisi kirjoittaa vaikka, tai siis tehdä niin oman jakson hyvin pelkästään Superman 2. Mutta niin kuin Richard Donner teki Superman 1 ja 2 niin kuin samaan aikaan. Tai se kuvasi sen 2 samaan aikaan kuin 1. Ja sitten 1 julkaistiin ja sitten se niin kuin oli tekemässä sitä 2 loppuun. Mutta sitten tuottaja halusi ihan erilaisen leffan kuin Richard Donner itse halusi siitä. Ja tuottaja syytti Donneria budjetin ylittämisestä aivan niin kuin megalomaanisesti. Ja sitten taas niin kuin Donner itse syytti niin kuin tätä tuottajaa siitä, että se halusi siitä tehdä semmoisen Batman Camp leffan. Ja koska tuottaja on tuottaja, niin loppujen lopuksi hän sitten antoi kenkää Richard Donnerille, joka kuitenkin oli jo niin kuin siihen, hän oli siihen vasta niin kuin oikein niin kuin establisoitunut leffan tekijä. Kyllä, kyllä. Ja palkkasi sen tilalle muuten Richard Lesterin, joka mun mielestä oli tehnyt jotain Beatles-leffoja siihen mennessä. Ja sitten ne, ketkä on nähnyt, niin Superman 2, se alkuperäinen versio, ei ole mikään kauhean hyvä leffa. Se on aika kälyinen leffa. Mä oon nähnyt sen, mä muistan, mä oon joskus pienenä kattonut ne kaikki, mutta ei mitään muistikuvaa niistä muuta kuin se perus
aivoihin jäänyt, tiedätkö, se, miten se lentää niin old school erikoistehosteilla, mutta joo. Ja toi oli ihan mielenkiintoinen homma, en ollut edes tietoinen, mutta mitä, 2006 on sitten julkaistu se Richard Donner kautta? Kyllä, se Richard Donner, joka mun mielestä se kuoli viime vuonna, että sinällään niinku, se onneksi niinku pääsi vielä tekemään sen kuitenkin, niinku, no ihan sitä alkuperäistä visiota loppuun, koska niinku se kaikki on mahdollista, Marlon Brando oli jo kuollut, ja ne, no okei, mun mielestä se alkuperäisen teatterin versioon, siihen niinku korvattiin vielä kaikki Marlon Brandon kohtaukset, joku mimmi on niinku mun mielestä esittää okay. niinku niitä osia siinä, niin nyt tähän, niin kuin, tähän uuteen versioon niin kuin, palautettiin kaikki Marlon Brandon versiot ja tämän, niin kuin, kohtaukset. Ja se oli kuitenkin, niin kuin, se oli tehnyt 70%, se oli melkein valmis se leffa silloin, kun se, niin kuin, se Richard Lester otettiin tekemään sitä. Ne kaikki niin kuin, skräpätti ja se kuvasi uudestaan, niin silloin oli niin kuin, melkein kokonainen leffa siinä. Ja loppujen lopuksi niin kuin, melkein kaikki niin kuin, hahmojutut oli jo kuvattu. Että ainoat, mitä ei ollut kuvattu, oli tyyliin niin kuin se, että kun General Zod tulee niin kuin, maapallolla ja tommosia, niin kuin, mitkä niin kuin, vähän helpommin tehdä uudestaan. Onko Richard Donner vähän niin kuin alkuperäinen Zack Snyder? No nimenomaan, se on nimenomaan alkuperäinen Zack Snyder. Et, hän kuitenkin, hetkinen, hänellä meni 26 vuotta siihen, että hän sai tehtyä sen, niin kuin, sen oman versionsa. Ja omien sanojensa mukaan sekään ei ollut ihan se lopullinen, koska kaikki ei vaan niin pystynyt tehdä silleen, mutta niin. On se helvetisti parempi se uusi versio. Täytyy tsiikaa sekin. Se on huomattavasti grimmimpi. Mutta joo, se on niin kuin, joo, Justice League tulee hyvin vahvasti mieleen. Joo, tuli just heti tuosta tarinasta mieleen tämä surullisen kuuluisa tarina. Mitä? Star Wars. Niin, Solo. Siinähän oli kans isot ja ohjaajan vaihtuja. Nimenomaan, just äsken kyselin, oliko Phil Lord ja Christopher Miller tekemässä sitä, Joo. Koska ne oli alun perin niin kuin, ohjasi ja kirjoitti sitä. Mä olin tosi haipeissa niistä niin kuin silloin. Sama homma, kun se jotenkin Lego-leffa, niin. Sika hyvä leffa. Ja siis, Spider-Verse. Spider-Verse. Ihan helvetin hyvä leffa. And 21 Jump Street, siis nekin on ihan niinku törkeä hauskaa silleen. Tykkäsin molemmista. Joo. Yllätyin todella kova. Sama. Siis mä ajattelin, että nämä on niinku jotain ihan C-luokan paskakomedioita, mutta nämä oli niinku, tai en mä tiedä, ainakin jotenkin osu itsellä oikeaan nauruhermoon. Sama homma. Viihdyin erittäin hyvin. Niin se, että niinku tommoset tyypit olisi saanut tämän niinku tähtiästä leffa, niin mun mielestä se oli jo niinku ajatuksena todella mielenkiintoinen. No siis kyllä, ja toivon, että ne saa vielä mahdollisuuden, koska siis siinä on niinku pari tyyppiä, joilla on semmoinen huumorintaju, että ja semmoinen kaksikko, joka ei oikeastaan myöskään vielä ainakaan ikinä julkaissut semmoista leffaa, mikä olisi epäonnistunut. Nimenomaan. Ja sitten kun miettii, että... Olisiko toiset ollut liikaa Disneylle? Niin, oliko se niinku, niin, tai Kathleen Kennedylle kelaa, niin, että onko sille ollut vaan niinku ongelma se, että et sä voi tehdä niinku liian hauskaa niin. Tähtien sodasta. Koska sitten heidät korvattiin Ron Howardilla, joka Ron Howard on ehkä niinku... No siis onhan hänkin nyt voittanut Oscareita vaikka niin, mitä. Niin, on silläkin hyviä leffoja, mutta sillä on... Niin kuin kaikista elokuvaa tekee niin perusleffoja. Niin, ja eikö sillä ollut myös vähän semmoinen vaihteleva tyyli myös, että, tai niin kuin vaihteleva taso, että väli se onnistuu ja väli sitten taas... Nieh. Niin, no se on semmoista Da Vinci-koodia, tiedätkö, niin kuin, että on ne blockbustereita, mutta niin kuin... Niin. Niin. Ei kyllä tule hirveästi leffoja mieleen, mitä olisi kattonut siltä, mutta voi olla, että ne olisi jäänyt mielestä tai unohtunut. Siinä on helvetin monta Ron Howardin leffaa. Mutta sitten siis kyllä mä niin kuin... Et ei mun mielestä Solo ollut niinku huono. Ei se huono ollut. Päinvastoin, siis sehän oli hyvä leffa. Et siis se oli takuu varma leffa. Kyllä. Siis olihan se alusta asti jengi sanoi, että miksi tämä leffa edes tehdään. Et kaikki tietää, että siinä ei ole mitään vaaran tuntua, kun Han Solo elossa. Mutta en mä tiedä, itse olen aina digannut siitä hahmosta, että ei se mua niinku haitannut yhtään. Sama jengi sanoi Rogue Oneista, olihan sekin mun mielestä on paras tähtiä. No se on helvetin hyvä. Ah, totta, toi Rush on törkeä hyvä leffa, missä on toi se, onks formulalainen ajelee, missä on tää Zemo ja Thor. Joo. Hyvä, kun kyllä, puhuu Marvel-ahmojen nimille, mutta siis Chris Hemsworth ja Zemon näyttelijän nimeä en muista. Mutta joo, onhan täällä vaikka mitä niin kuin siis isoja leffoja, mitä se on tehnyt. Joo, siis se on periaatteessa tehnyt vain pelkästään isoja leffoja. Legendaarinen jäbä. Aikanaan näytteli tuossa Onnenpäivän. Joo, muistan kyllä. Fonzie Homie. Just niin, nimenomaan. Ja en tiennyt tätäkään, mutta Rockissa. Alkuperäisessä Rockissa, eli se ei The Rockissa, vaan niin kuin Rocky-leffassa, niin siinä oli alun perin semmoinen loppu, missä niin kuin Rocky luovutti sen viimeisen matsin. Mäkään en tiennyt tästä kyllä ollenkaan. Ja sitten se niin kuin julkaisti se leffa jo, ja yleensä vihasi sitä niin paljon, että Stallone oli pakko tehdä se leffa uusi loppu. Ja siis ihan hyvä, kun eikö se voittanut joku Oscarinkin siitä? Mun mielestä joo. Käsikirjoituksesta, jos se nyt ihan kaasti puppaska. Kyllä, ja tämä on ihan hauska. Mä itse asiassa otin meidän DJin kanssa. Terkut vihreille vedon tuolla reissussa, kun me puhuttiin tästä
Game of Thrones, ei kun tämän House of Dragon, kun siinä on vaihtunut näitä näyttelijöitä sit jossain kohtaa, että tiedätkö, kun aika, siinä tulee niitä aikahyppyjä, niin sitten se sanoi, että niin siinähän Back to the Futures kanssa vaihtui niin kuin kakkosleffaan se näyttelijä. Sitten ei vaihtunut. Ei vaihtunut. Sitten me otettiin Tatskasta vetoa, että kiitos. Sitten mä googlasin sen, mä olin silleen vaan, vitu idiootti, että ei se ole vaihtunut. Sitten se sanoo puolen tunnin päästä. Se on ollut kännykällä joku vartin. Mä olin silleen, mitä sä teet? No nyt mä sen löysin. Siinä oli alun perin eri näyttelijä. No niin, niin no, mutta hävisit joo. Mutta joo, että Back to the Futureissa oli, että eikö se Erik Stoltz kuvannut siis kokonaan se? Melkein koko leffa, joo. Niin, melkein kaikki ja sitten se niinku vaihdettiin. Kyllä, ja sitten niinku tuottajat oli, että, sille, että niinku kaikki muu toimii, juoni toimii, Christopher Lloyd toimii, mutta niinku tämä pääosan näyttelijä ei vaan niinku toimi. Ja sitten ne otti niinku Michael J. Foxin sen tilalle ja kuvasi kaikki kohtaukset uudestaan. Ja niinku, kyllä kannatti. No oli kyllä niinku ihan niinku vörtti homma. Elokuvahistoria isompia leffoja. Välillä kannattaa niinku antaa toinen mahdollisuus, jos se ei mene ekalla kerralla purkkiin. Ihan niinku ittenä niinku tekijänä, jos sillä joku tuottaja tulee sanoa, että joo, nyt on semmoinen homma, että sä kuvaat kaiken uudestaan, missä tämä yksi kaveri on miettivä, okei, okay, vuosi lisää duunia. Niin kelaa, kun sulle nyt oltaisi tultu, kun te olette saaneet lyömättömiä levyn valmiiksi, on silleen, että joo, Kosola ei nyt natsaa tähän. Meillä on tämmöinen uusi jätkä täältä, että heittää mikään, mutta tiedät sä silleen, no niin, että nauhoita koko homma uudestaan. Ja miksaa ja masteroi. Sitten jätä biiseihin niin kuin nuo rumpusaunit, mutta muuten tee kaikki uusiksi. Sitten on silleen, vittu, oikeesti. Että onhan se niin kuin toinen pääroolin näyttelijä, tai siinä kohtaa se oli varmaan vielä niin kuin periaatteessa isompi hahmo, niin. Varsinkin nuorille, joista se lähti hittiin. Että itsellähän tietenkin aina Doug on ollut se lemppari. Aika jännä. Se ymmärrän. Kivalla tavalla hullu. Ja itse asiassa, mikä mulla tuli niin, kuin niin semmoinen aivopierro, tiedätkö, että miten mä olen näin tyhjä, mutta mä niin kuin vasta tajusin tuossa viime viikolla, että Rick and Mortyhan niin kuin Doug and Martin. Niin, nimenomaan. Mä olin mitä? Mä katsoin sitä uutta kautta, mikä oli itse asiassa erittäin hyvä. Mä en ole kattonut. Joo, mutta niin. Joo. Eli on siis ollut myös elokuvia, missä on ollut isoja riisuutta, jotka sitten onkin ollut hyviä lopputuloksia. Vähän meni kaivaassa niin kuin sieltä ihan muistinkolosta ja vähän joutui käyttämään jopa internettiä ja Googleakin, mutta joo, kyllä, ja kyllä niitä niin on. Kaikki eli oikeastaan klassikkoja. Kyllä, kyllä. Sitten on jotain, ihan tämmöinen niin kuin jännittävä uutinen, minkä lukasin tuossa, Joe Quesada, eli Marvelin entinen päätoimittaja, niin hän siirtyikin nyt DC-komiksille duuniin. No niin. Ja mä hetken mietin, että miksi, mikä tämä voi olla, mutta tosiaan 2 vuotta sittenhän tuli tämmöinen pieni shake-up siellä, että Kevin Feigestään tehtiin myöskin niin kuin Marvelin sarjakuvien boss. Okei. Okay. Joo. Että niin kuin, että Kevin Milloin toi on tullut? Muun muassa 2-3 vuotta sitten. Okei, okay, okei, okay. Mä en edes tiennyt. Joo, että se oli niin kuin, että samalla kun hän niin kuin kehittää sitä MCUn suuntaa, niin hän kehittää myöskin niin kuin sarjakuvien suuntaa, jotta niin kuin ne voidaan niin kuin streamlinea vielä enemmän siihen tavallaan. Niin, että jos olet niin kuin tavallaan huomannut sitä, että kun tulee uusi Doctor Strange-leffa, niin sitä ennen kyllä niin kuin tulee joku Doctor Strange-eventti. Doctor Strange niin, tulee heti. Että ne menee silleen mukavasti synkassa. Nyt mä just huomasin, kun alettiin mainostaa, että tulee joku iso eventti, joku Sins of Sinister. Että joo, aivan. Tulisiko mun varmaan top 3 X-Men pahiksi ja tulevaisuudessa mutantteihin, koska sitähän on veikattu. Ja siinä on, niin se on kuitenkin yksi isoimpia pahiksia, jota ei vielä ollut yhdessäkään X-Men-leffassa. Juuri niin silleen, että se olisi aika looginen. Vaikka Loganissahan sitä tiisattiin kyllä. Kyllä. Ja siis ollut myöskin mun lemppari pahiksi. Odotan, että toi puku ei välttämättä tommosena ehkä niinku selviä niihin leffoihin, jos se tulee. Mutta niin ihan. Mut se ei tavallaan onneksi ole niinku se suurin pointti tuossa hahmossa. Enemmänkin niinku siinä on muita hienoja puolia. Kyllä mä toivon, että sille tehdään jollain tavalla eeppinen viitta, mutta toivottavasti. Kyllä. Pakko olla. Joo, mutta siis jännittävää. No siis, sehän nyt on niinku sinällään vanha juttu, että kyllä niin kuin isot tekijät ne niin kuin aina seilaa Marvel ja DC välillä. Kyllä, sinällään, mutta se, että niin kuin Joe Quesada kuitenkin niin kuin Marvelin entinen päätoimittaja. Niin se on ollut aika iso bossi, että, niin kuin, että kuinka kohan isot shekit siellä on ollut pöydillä diileissä vai en mä tiedä. En tiedä. Onko se sitten ollut vaan semmoinen, että hei, mulla loppusoppari, että mä haluan lähteä tekemään jotain uutta. Koska ihmisiähän ne kaikki onkin vaikka omalla tavallaan meille jumalia. Nimenomaan. Ja kyllä vähän niin kuin jännittää, tai siis emme tee jännittää, mutta siis voin kuvitella ehkä Quesadalla ja Kevin Feigella voi olla joku semmoinen. En tiedä, niin kuin, en mä tiedä, ottaakohan sarkoa ihmiset silleen, niin kuin, tiedä, että Kevin Feige ei kuitenkaan, niin kuin, se ei ole kuitenkaan mikään, niin kuin, se ei ole sarjakuva industry-tyyppi. Niin. Niin sitten se niin kuin, tulee ja se vaan niin kuin, nostetaan sinne, että no niin, tämä kaikki niin, on sun valtakuntaa. Sitten kaikki ne, ketkä on ollut siellä niin kuin, monta kymmentä vuotta, on silleen niin kuin modistis. Niin, kyllä se saattaisi joltain tuntua silleen vähän hassulta. Niin, mutta en silti sano, että se olisi
huono idea. Lähinnä mua vaan niin kuin jännittää se, että niin kuin Feigelle käännetään niin paljon duunia tässä, että hänen pitäisi niin kuin kohta pitää huolta Star Warsistakin, ja sitten vielä niin kuin MCUsta totta kai, ja sitten vielä Marvelin sarjakuvista, niin silleen niin kuin, että missä vaiheessa se nukkuu. Onkohan sillä sitten semmoinen, että sillä on joku 15 assistenttia tai jotain. Pakkohan sillä olla. Että se niin kuin sanoo jonkun, että okei, mä haluan, että tässä leffassa tapahtuu nämä kolme asiaa, tuo mulle joku, niin. Tiedätkö, pohja. Mä sitten sanon, että teet väärin. miten sillä on aikaa? Kuin jumalattoman nopea se äijä sen vaikka lukee jotain kässäreitä? Vai kertooko jengi aina niin semmoisen tämmöisen tiivistelmän? Niin, synopsiksen silleen. Niin. Okei, tämä alkaa tulee, näin, sitten siinä tapahtuu tälleen, sitten tulee third act lähtee, ja sitten onnellinen loppu, ja sitten lopputekstien jälkeen, että niin Blade will return. ehkä se on noin. Ei, mutta just sitten, kun mä luin siitä, niin kuin siitä Bladeista, niin mä vaan mietin, että niin Kevin Feige oli itse tullut sinne, niin kuin, tiedätkö, silleen, niin kuin sanon silleen, niin, Tarkille, niin, että no niin, se palaa sitä fakaareihin, tiedätkö, niin kuin, että kyllä se kuitenkin niin hands-on kaveri kuitenkin on siinä vaiheessa, että jos niin kuin, joku tulee sinne niin kuin sotkemaan ja joku homma ei toimi, niin se tulee sinne vaan niin kuin silleen, nip it in the bud. Niin, ja sitten mä miettin sitä, kun kaikki näyttelijät aina kertoo, kun ne kertoo niiden castaustarinoita, että Kevin Feige soitti mulle. Sitten mä aina silleen, miten se kerkee soittaa niin, kaikille? Miten se kerkee soittaa niille kaikille, että se päätään, no niin sä sait roolia ja silleen, että... Ja sitten se lukee kaikkea, okei, mä haluan tähän vaihtoehtoon, tämä ei voi loppua näin, tämä muutetaan. Ja silleen tuolla on joku 30 helvetin projektia tekeillä koko ajan, sit sarjakuvat. Ja oliko se niin kuin, että se tekee, että se on niin kuin Star Wars nyt, niin kuin, että se johtaa sitä hommaa, vai että oliko se, että se tekee leffan vai mikä se oli? Mun mielestä se oli silleen, nyt en sano mitään varmaksi, että me puhumme paskaa, mutta mun mielestä oli näin, että se niin kuin, että sitten tulisi niin kuin Tähtien sodalle samanlainen vähän niin kuin vastaava tuottaa. Vähän se, mitä niin Kathleen Kennedy on ollut nyt. Kathleen Kennedy ei kuitenkaan koskaan ollut. Okei, tämä lukee niin ainakin, että Kevin Feige Star Wars movie. Okei. Täällä on niin kuin, näitä aika tämmöisiä Den of Geekia ja sci-fi. Luotettavia. Okei. Kyllä. Että se olisi niin kuin standalone leffa. Okei, aika siisti. Siis varmaan semmoinen. Mutta siis mä muistan, että siitä niin kuin oli paljon uutisia, että siitä niin kuin nimenomaan tulisi joka niin kuin kirjoittaa sitä, niin kuin, ei kirjoittaa, mutta niin kuin pitää huolta. Niin, kaikki, vähän niin kuin, silleen, joo. Kaikki liittyy toisiinsa, niin kuin noin sarjat ja leffat. Kyllä. Pitää huolta, että kanonissa ei ole hirveästi plot holeja. Nimenomaan. Vaikka niin kuin Marvelillahan se ei ole Kevin Feige itse, joka tekee sitä, vaan niin kuin just luin semmoisen artikkelin tyypistä, jonka niin kuin duuni on pelkästään pitää huolta MCUn timelineista. Että silloin vaan semmoinen yksi tiekkä niin kuin valtava kaavio, missä katsoo, niin tämä tapahtui silloin, nämä hahmot oli siellä ja täällä. Onkohan siinä semmoinen TVA-toimisto ja sitten silloin yksi laatikko, mikä on tänä Infinitystä on. Olen tosi pettynyt, jos mä ainakin vaatisin sen niin kuin mun sopparin, että se jos ei muuta, ja nyt pitää olla oikeat leffapropit. Nimenomaan. Infinity Stoneen pitää loistaa. Mutta joo, ehkä on suunnelma duuni. Ehkä se voi olla muuten myöskin hirveä duuni ikinä. Kelot paljon nyt. Niin saattaa tuntua ainakin aluksi aika siistiltä, mutta sitten jossain kohtaa, että okei, nyt laittakaa pari nollaa lisää tuohon liksaan. Kyllä. Sitten mulla on yksi vielä, lyhyt, mutta hauska uutinen. Olin todella yllättynyt tästä. Mun piti tarkistaa aluksi, että onko tämä niinku totta, mutta kyllä tämä pitää paikkansa. Danny Boyle, joka teki siis Trainspottingia ja Slummien miljonääri voitti Oscarin siitä ja 127 tuntia. Ja nyt pyörii tällä hetkellä Disney Plusassa tämä Sex Pistols-sarja, minkä se on tehnyt. Esimerkiksi just näin. Niin, hän tekee Matrixista tanssiesityksen, siis tanssiteoksen Manchesteriin. Tuo on aika siisti, mutta tuo on aika sille hassu, että mikään noista leffoista sille on hirveän musikaalinen. No, tai niinku, tolleen, no Trainspotting ehkä niinku. Ehkä vähän niin. Joo, ja okei, on Slummien miljonääris nyt on vähän tietenkin, mutta sekin on hassu, että se on brittiä, joka on tehnyt niin. Niin, niinku, nimenomaan. Silleen, ainakin itestä tuntuu aika autenttiselta se leffa, tietenkään en osaa katsoa oikein silmin sitä välttämättä, antaakseni validia mielipidettä, mutta. Ihan siisti idea. Joo, siis se nimi on Free Your Mind. Se tulee, onko se niin kuin ensi vuonna, se voi mennä tsekkaamaan Manchesterissa, siellä on joku Dance Factory tai joku tämmöinen mesta. Ja noin, todellakin. Satoja tanssijoita, jotka yhdistävät niin kuin hip-hop-koreografiaa nykyaikaisen teknologiaan. Että se voi olla aika mind-blown. Todellakin, kuulostaa mielenkiintoiselta. Danny Boyle, Matrix. Joo. Otetaanko me vieras sisään sitten? Jees, tässä vaiheessa studiotaikaa, se tapahtuu näin.
Ja näin, meillä on vieras studiossa, vähän niin kuin, vähän jatkuu edellisen jakson teema, missä mä en ollut, mutta nyt luojan kiitos, vähän pääsen niin kuin itsekin tähän näin mukaan. Tervetuloa studioon, Petri Hiltunen, ja tota noin niin, mä en tiedä, miten sut voisi niin kuin esitellä kotimaisen fantasiasarjakuvan mestari, ehkä niin kuin se no, no kiitos, kiitos. Tämä on aika iso titteli ottaa huomioon, että varsinkin nykypäivänä löytyy jo aika paljon pahuksen hyvää kotimaista fantasiasarjakuvaa, mutta jos näin nyt halutaan sanoa, niin mikäs minä olen tässä kieltävänsä. Vastaanotat kehut. Yksi kotimaisen sarjakuvan pitkän linjan puurtajista. Pakko kysyä ihan, kerro ihmeessä, siis mä tiedän hetkinen, mitä nyt on. Sulla oli ainakin niitä Janne Kukkosen Voro. Joo, ne joo, mä oon lukenut kaikki. Kyllä, mutta tota noin, sitten niin kuin mitäs? Tuomas Myllylä on tehnyt okay. Vaikka minkä verran sekä fantasiaa että historiaa sellainen. Myllylän kanssa just tehtiin yhteistyöalbumi itse asiassa. Mun uusin alppari, joka ilmestyi tämän vuoden alussa, on Troll Patrol, joka on tehty Myllylän kanssa yhteistyössä ja se sijoittuu vaihtoehtoiseen fantasiahistoriaan Suomeen, jossa sitten jatkosodassa niin suomalaisten kaukopartiossa on mukana shamaneja ja peikkoja ja venäläisten puolella on sitten noita venäläisiä saduhahmoja ja sitten vähän ripauksia Cthulhun mythosta. Mitä helvettiä? Okei, pakko tsekkaa. Ihan pakko tsekkaa. No mut joo, siis henkilökohtaisesti mulle saisi niinku lapsuuden sankari. Mä muistan silloin joskus teininä pelattiin roolipelejä. Niin silloin niin kuin tuntui, että ei ollut oikein niin kuin ketään muuta, tai ainakaan tiedetty, että silloin ei ollut tietysti internettiäkään samalla tavalla. Niin muistan, että sä teit silloin muun muassa Konania suomeksi, joka mä aina niin kuin miettinyt, että mitä se, niin kuin, miten sekin on niin kuin käytännössä ollut mahdollista, koska niin kuin Marvelilla oli kuitenkin Konania, ja sitten sä teit Robert Howardia suomeksi. No, ja siinä itse asiassa kävi just sillä lailla, että ja tämä on vähän pitempi tarina, mutta meillä on aikaa, joten kyllä. Sillä lailla. Mä aloitin siis tämän Conan jutun, Howard jutun, tietysti olin dikkaillut sitä jo vaikka miten pitkään, niin sillä lailla, että mä tein kansikuvia tuolle Markku Jalavalle. Ja sitten sieltä ehti tulla tämä ensimmäinen tavallaan Conan tarina juttu, Conan ja demonit ja muuta tällaista, ja tai siis olikohan se Velhojen valtakunta, jossa oli yksi juttu. Ja sitten mä olin Markku Jalavalle, että hei, jos sieltä tulee lisää Conania, niin mä haluan kuvittaa. Mutta sitten Conan ja demonit kansikuva oli jo luvattu Jari Rasille. Ja mä olin sellainen, että mä voin tehdä vaikka ilmaiseksi niin kuin frontispiisen ja sisäsivut, mutta että mä haluan kuvittaa Conania. Ja sitten tietysti kaikki oli tosi tyytyväisiä siihen niihin kuviin. Ja sitten mä pääsin tekemään lisää niin kuin kansia ja sisäkuvituksia. Ja tavallaan sitten ne oli niin vaikuttuneita tästä, että sitten mä pääsin lopuksi tekemään sen kokonaan kuvitetun Conan kirjan, eli siis Conan Kimmerialainen, johon sitten itse valitsin ne novellit ja kääntäjän ja sitten kuvitin totaalisesti. Tämä johti sitten siihen, että siihen aikaan Markku Jalava oli sillä lailla, että tuosta Howardin tarinoista on mennyt noi copyrightit vanhaksi. Täällä okay. Euroopassa, Euroopan copyright-lain mukaan, että se on se tietty määrä. Olikohan se silloin jotain 70 vuotta sen tekijän kuolemasta, niin sitten copyright on vanhentunut, että sä voisit tehdä meille niin kuin Howard-alppareita. Ja sitten mä tein ensin Conan Mustara niin kuningattaren ja sen jälkeen toi Markku Jalava itse lähti VSOYlle ja mä tavallaan menin perässä. Ja mä tein tuon Harmaan Jumalan hetken. Kyllä. Sen jälkeen sen mua kiinnostikin jo niin kuin tavallaan muutkin tehdä jotain muutakin välillä kuin Howardia. Ja sitten niin kuin asia johti toiseen ja sitten Euroopan lakia muutettiin. Ja sitten hetken aikaa Conan ja Howard ei ollut enää copyright-vapaata. Sen jälkeen taas kului pitkä aika ja sitten Howard on jälleen kerran copyright-vapaata, joka takia taas niistä kirjoista ollaan ottamassa uusia painoksia ja kaikkea muuta tämmöistä. No niin. Mutta mä itse asiassa olisin halunnut tehdä tämän
sitten yhden uuden Howard albumin, tämän Sword Womanista. Sitä ei koskaan tullut suomeksi, eli se on siis kertoo Dark Agnes of Castillon. Se sijoittuu niin kuin 1600-luvun loppuun Ranskaan, ja se on semmoista oikein telaketjufeminististä, oikein räkäkura, niin kuin tosi miehet on sikoja, sellainen niin kuin historia, aivan loistavia tarinoita, ja ikinä tullut suomeksi. Mä ajattelin, että mä tämän tästä ekasta niin kuin sarjakuva-alpparin, mutta sitten paljastuu, että okei, itse asiassa Jenkeissä on semmoinen vähän niin kuin monimutkainen juttu tällä copyrightilla. Siellä itse asiassa, kun mä rupesin julkaisemaan alppareitani englantilaisen Markosia komiksin kautta englanniksi, ja siellä tuli niin kuin ensimmäisenä toi Anabasis ja Macbeth. Ja sitten mä olin sellainen, että sieltähän voisi näitä Howardeja, mutta koska tässä oli englanninkielinen maailma, niin sitten mä ajattelin, että ja se kustantajakieli, että tämä pitää nyt varmistaa vähän tämän Howardin perikunnan kanssa. Ja sitten siinä oli sellainen juttu, että siellä itse asiassa se copyright Jenkeissä määräytyy siitä, koska se on julkaistu. Ja iso osa noista Howardin tarinoista julkaistiin vasta 60-luvulla, paljon sen kuoleman jälkeen, sitten niin kuin kuolinpesästä julkaistu. Mikä tarkoittaa, että Mustarannikon kuningatar on julkaistu silloin aikanaan, se on Jenkeissä copyright vapaa. Ja sitten taas Harmaan Jumalan hetki on julkaistu 60-luvulla, joten siinä on itse asiassa yhä copyrightti päällä. Niin, ja sitten mä niin kuin otin yhteyttä tähän kundiin, se on yksi ruotsalainen tyyppi, joka on nyttemmin muuttanut Hollywoodiin, se oli Ruotsissa iso nimi jossain Ropeskenessä. Ja sitten se oli vähän sillä lailla, että joo, ei kyllä, että ei mitään tällaista, että me ollaan haastettu kaikki oikeuteen, jotka yrittää tehdä jotain Howardia. Oi. Ja mä olin sillä lailla, että no, jos ei se Harmaan Jumalan hetki onnistu, niin ehkä sitten toi Mustarannikon kuningatar, kun siitä on sentään niin kuin copyright sellainen. Niin, copyright on, mutta meillä on itse asiassa trademark, ja trademark ei vanhene. Niin. Että joo, että meillä on itse asiassa trademark-hahmot niin kuin myöskin niin kuin kaikki ne niin kuin myöskin siihen Harmaan Jumalan hetkeen, että sori vaan, että ei no, näitä. Niin. Ja mikä niin tarkoittaa, vasta. Että ei sitten saa sitä Dark Agnesiakaan käyttää. Ja tämä tyyppi kertoo esimerkkinä vielä, että niin kuin ne oli haastaneet Madridissa asuvan espanjalaisen taiteilijan oikeuteen, New Yorkin oikeuteen, sillä lailla, koska se oli myynyt netissä itse tekemiä pikkufiguureja. Ne oli alun perin ollut nimetty niin kuin Howardin hahmojen mukaan, ja sitten se oli muuttanut ne nimet niin kuin semmoiseksi neutraaleiksi, että se oli niin kuin Barbarian ja Puritan ja kaikkea muuta tällaista, Boxer ja muuta. Mutta siitä huolimatta ne oli onnistuneet voittamaan sen New Yorkilaisen oikeusjutun, jossa tämä kundi, joka asuu Espanjassa, ei ollut itse asiassa ilmeisesti edes paikalla. Niin. Ja nyt sitä tyyppiä odottaa 10 000 sakko. Eihän ne voi mennä sieltä Amerikasta perimään sitä sieltä Espanjasta, mutta jos se ikinä se tyyppi ikinä menee Jenkkeihin, niin siellä on niskassa sitten 10 000 sakko, mikä tarkoittaa sen, että sitten on, että tämän takia esimerkiksi just silloin toi Harmaan Jumalan hetki on multa niin kuin toivotuimpia alppareita, että ihmiset löytäisi sen jostain, mutta mä en ole oikein uskaltanut nyt ottaa siitä uutta painosta, koska, just sellainen. Se olisi vielä eri asia, jos mä en olisi ottanut yhteyttä siihen tyyppiin. Mutta kun mä tulin ottaneeksi yhteyttä siihen tyyppiin ja se erikseen varotti tällaisista, niin silloin olisi niin kuin näyttää meidän kirjeenvaihto, että mä sanoin sulle, että ei. Niin. Ja siitä huolimatta, mikä on sitten niin kuin todella, se näyttäisi pahalta ja ei ainakaan toimisi mun hyväkseni missään oikeudessa. No, sitten tällainen niin kuin joku isompi konkari ja tällainen köyhä piirtejä, niin ei siitä ei hyvä napsaisi. Loppujen lopuksi kuitenkin semmoinen hauska uutinen just tällä hetkellä, niin toi Jalavalta otettiin yhteyttä, että Konon voittajasta, eli siis Hour of the Dragonista, ollaan nyt ottamassa niin kuin uusi pieni painos, ja sitten se tulee sähkökirjana, että saataisiko me käyttää sitä sun vanhaa kantaa, ja mä olin sellainen, ensinnäkin A, mulla ei ole sitä originaalia,
Happy, mä teen teille uuden kannen, sillä lailla, mä teen teille uuden kannen ja uuden frontispiisin, ja sillä ei meillä ole maksaa kuin pari kymppiä, kun tää on tämmöinen, ei haittaa, minä teen vaikka ilmaiseksi, mutta mä haluan sillä itse se alkuperäinen kodan voittajan kanssa, nimittäin ei ole kauhean hyvä, se on omasta mielestäni yksi heikoimpia kuvia, mitä mä oon tehnyt, ja nyt pääsen niin kuin modernilla kyvillä niin tekemään uuden kodan kannen, niin heti piti tarttua tähän tilaisuuteen. Ihan pakko kysyä, että millä sä niin kuin teet sä nykyään digitaalisesti vai analogisesti vai? Ihan analogisesti. Mulla oli alunperin se, että mä kokeilin jotain öljyvärejä jossain lukioikäisenä ja ei ne toiminut. En mä saanut niitä toimimaan. Mua rupesi häiritsemään moni asia. Ensinnäkin just se, että siinä oli niitä liuottimia ja kaikkea muuta skeidaa. Se haisee hirveältä ja aiheuttaa päänsärkyä ja ei ole hyväksi millään tavalla. Lisäksi tosiaan öljyväri kuivuu heikosti, minkä takia mä kärsimättömänä tyyppinä todellakin niin kuin en oikein sitä. Sitten mä siirryin akryyliväreihin. Ja mun niin kuin ekat oikeat kunnon kansikuvat on tehty akryyliväreillä. Akryylivärit on vähän niin kuin öljyvärit, mutta ne on niin kuin vesiliukoisia ja ne on niin kuin muovipohjaisia. Joo. Ja niillä on myös se hyvä puoli, että niillä voi maalata päälle ja ne on niin kuin hyvin selkeät ja hyvät värit. Mutta niiden huono puoli on, että ne on suht kalliita. Ja sitten, koska se kuivuu ne sieltä paletilla sit joka käyttö kerran jälkeen, niin sit niitä itse asiassa menee aika paljon haaskuulle. Sen jälkeen mä eka kansi, minkä mä tein vesiväreillä, oli itse asiassa tuon Harmaajumalan hetken kansi. Mä en ollut tykännyt koululaisena vesiväreistä, koska niitä just opetetaan sellainen runsaasti vettä vaan ja mustaa ei saa käyttää ja kaikki muut säännöt, mitä tuli sellainen. Ja sitten mä ajattelin, että ei näillä saa ikinä sellaista pikkutarkkaa piperrystä, mitä mä haluan. Mutta sitten mä itse asiassa opin, että kysymys ei olekaan nimenomaan siitä, että niin kuin, että niillä väreillä ei voisi tehdä niin, vaan kysymys on niin, että se on se tekniikka, mitä sä käytät, joten itse asiassa, jos sä käytät vähän vettä ja tolla lailla, niin sä pystyt saakin tekemään tehtyä, ja tarpeeksi pieniä siveltimiä, sä voit tehdä ihan niin pikkutarkkaa kuin sä haluat. Ja sen jälkeen mä kehitin tästä vielä sillain sekatekniikkaa, että mä rupesin käyttää pullomusten mustetta, niin kuin mustaan tekemiseen, mikä tarkoittaa just sellainen, kun vesivärit on varsin heleitä. Niin. Vesivärin mustakaan ei ole koskaan mustaa. Niin pullomusten mustalla, niin siihen saa semmoisen todella vahvan kontrastin, jossa ne värit oikein loistaa. Ja sitten mä käytän vielä erikseen, mulla on valkoinen tuubi kuassia, joka on käytännössä niinku, se on semmoista niinku tuubivesiväriä, se on myös vesiliukosta, mutta peittävää, se on niinku peiteväriä, niin sillä pystyy tekemään päälle pieniä detaljeja ja pieniä korjauksia, ja sitten niinku sen päälle pystyy myös värittämään vesivärillä, saa semmoiset pieniä hauskoja detaljeja. Mutta loppujen lopuksi itse olen kehittänyt tällaisen niinku maalaussekatekniikan, ja toimii hyvin. Onko sulla tietoa, että onko tämä niinku täysin uniikki silleen, että sä tiedätkö kuka. Oletko paljastanut sun salaisuuden aiemmin muille, että tiedätkö, onko tämä niin kuin yleisessä käytössä kellään muulla vai? Sitä en tiedä yhtään, käyttääkö kukaan muu tätä, mutta en ole pitänyt tätä salaisuutta, niin kyllä on ihan kaikille kertonut, että jos joku on kysynyt, niin että miten se tehdään. Se on just sellainen syntyy vaihe vaiheelta, että niin kun katsoo niitä ekoja vesiväritöitä, niin ne on ihan puhtaasti vesiväriä. Ja sen jälkeen sitten se tuli se pullomuste ja sitten joku jo esimerkiksi toi Kuolleen Jumalan palvelija, se alpparikansi, niin siinä on jo sit koko tämä tekniikka hallussa, että suht nopeasti sellainen. Se oli just sellaista ongelmanratkaisua, että okei, tämä musta ei nyt ihan toimi sellainen, mitä seuraavaksi. Ja nyt haluaisi tähän päälle vielä vähän jotain, mutta kun vesiväri ei ole peittävää, mitä seuraavaksi, joten tätä valkoista. Sä et ole innostunut mistään Procreateista tai Wacomin piirtopöydistä tai mistään tuommoisesta? No siis, täytyy sanoa, että en juurikaan, että kun mä oon opetellut just sillain niin kauan aikaa sitten sillä vanhalla tekniikalla. Niin. Sergio Aragones aikanaan sanoi hauskasti, kun joku kysyi tästä, että olen opetellut niin kuin ammattilaiseksi yhdellä tekniikalla, en halua ruveta amatööriksi toisella. Toki se on, mulla on paljon ystäviä, jotka käyttää ihan puhtaastikin jo tietokonetta, siis näissä piirtäjäystävissä, ja ei siinä mitään. Hito hienoa jälkeenhän sillä saa, sillä lailla kuin osaa, mutta niin kuin, mä en ole niin kuin nähnyt suurta tarvetta tähän muutokseen.
Toki mäkin käytän tietokonetta, niin kuin, että Clip Studio Paintia sellainen niin kuin viimeistelyyn, koska niin, silloin aikanaan se oli kahmeeta, kun joutui vaan antamaan originaalit jollekin kustantajalle, ja sit se itse skandaili niitä, ja sitten varsinkin värikuvat, ne värit saattoi mennä aivan päin helvettiä. Nykyään mä en ikinä enää antaisi niinku ihan puhtaasti sellainen. Mä yleensä skannaan kaikki sarissivut, ja sitten teen vielä viimeiset jutut, valot, varjot, valöörit, pikkukorjaukset, kaikki muut tämmöiset, ja samoin sitten värikuvat. Aina värikuvat käsittelin itse, kontrastit, kaikki värisävyt, kaikki muut tollaiset kuntoon, että en luovuta enää. Ja mieluusti vielä Alpparin ja kirjakansin rintamalla myös fontit ja kaikki muut tällaiset, koska mä en enää oikein luota siihen, että kustantaja pystyy valitsemaan sellainen niin hyvän näköistä. Pystyn niin kuin samaistumaan tämmöiseen, niin kuin teen itse kaikki mentaliteettiin kyllä hyvin vahvasti, koska itsellä on vähän, ei sillä, etteikö niin kuin luottaisi muihin, mutta on se, mulla on tämmöinen motto, moni vihaa tätä, mutta sanoo aina, että itse tekee, niin hyvä tulee. Näinhän se on. Ja sitten ei voi ainakaan syyttää ketään muuta kuin itseä. Nimenomaan. Parempi itse tehty kuin kaupasta ostettu, vai miten se meni? Just näin. juurikin näin. Se syy, minkä takia sä oot täällä meillä vieraana, on se, että sulta tulee Pridor-kokoelma nyt viimekin, missä on niin kuin kaikki nämä Pridorit kerätty yksiin kansiin. Kyllä, ja meillä on alennuskoodi, sit se on varmaan jo ennen tätä jaksoa tullut tuonne meidän sosiaaliseen mediaan ulos, että alennuskoodilla supernortit ilman öötä, niin saa 10% alennuksen tästä, ja tämä on mitäs tämä on niin kuin Suomen varmaan suurin tämmöinen kokoelma, mitä ikinä on tehty. Joo, ja täytyy sanoa, että niin kuin varmaan kannattaa käyttää se alennus. Mä en edes tiedä, mikä se hinnaksi tulee, mutta tsekkaan, että koska olet tsekannut sen PDF, niin siinä on 425 sivua ja kuvat kanssa. Sieltä tulee semmoinen, että siellä kyllä tappaa pienempiä olioita. Massiivinen teos. Massiivinen, kyllä. Joo. Sarjakuvakauppa.fi, sinne voi mennä syöttämään supernortit-koodia. Jos mä oikein ymmärsin, onko se Pridor on niin kuin sun ensimmäinen, mitä sä oot tehnyt, onko se nyt sitten onko se niin kuin viimeisinkin, mitä sä oot tehnyt vai miten se menee? Mä itse asiassa en ole tehnyt Pridor Alpparia sitten vuoden 2016, okay. Mutta mä olen edelleenkin sillä lailla mukana niin kuin kovasti, että esimerkiksi koska mä olen Pridor-maailman luoja, mä sillä lailla mun kautta esimerkiksi kulkee kaikki nämä novellit ja kirjat. Että mä niin kuin luen ne ja annan niille hyväksyntäni tai sitten pyydän muutoksia, jos niissä on jotain, mitkä rikkoo sitä mun omaa niin kuin visiota siitä maailmasta tai kanonia vastaan. Ja se on Suomen fantasian Tom Clancy periaatteessa. Tavallaan ehkä. Mutta sä et ollut itse nähnyt tätä fyysistä painosta vielä? Ei, se on siis painossa. Okay. Siis konkreettisesti se ei ole vielä tullut painosta. Niin, mä olen vasta PDF tarkistanut. Kyllä, eli vielä tarkennus se ennakkotilaukseen. Ja tässä täällä lukee vielä, että niin kovin kansiin tulee kangaspäällystä ja kansien tekstit tehdään kultafolioilla. Tämä tulee olemaan niin kuin sisustuselementti, kyllä, sitten, kyllä. Mikä todellinen kannattaa ottaa nappaa. Niin, itse asiassa mielenkiintoistahan on, että nyt käytännössä kirjallisia tuotteita Pridorista on tullut jo enemmän ulos kuin niitä mun sarjakuvia. Niin. Että siellä on useampia eri kirjoittajia, useita romaaneja, novellikokoelmia, roolipelejä, roolipelin lisäkirjoja. Mm-hmm. Roolipelin siihen ekaan kirjaan, niin siinä mä olin just siihen ensimmäiseen laitokseen, niin siihen mä olin tosi, tosi vahvasti mukana. Että siinähän mä olin käytännössä maailmanluoja. Niin kuin silloin mä tein sitten, niin kuin istuin alas ja kävin läpi sen maailman ja kuvitin sen, mä olin ainut kuvittaja ja kuvitin sen alusta loppuun asti ja tein sen hyvin vahvasti. Mutta näissä niin kuin lisäosissa mä oon pyrkinyt olemaan vähän mukana niin kuin tsekkaamaan, että ne menee oikeaan suuntaan ja tekemään kuvituksia ja kaikkea muuta tällaista. Koska mä oon maailman luoja ja kuvittaja yhtä aikaa, niin tavallaan ne kuvatkin ovat kanonia samalla lailla ja niissä sitten löytyy, ihmiset voi niitä detaljeja sitten taas saada samaan aikaan.
Miltä tota tommonen tuntuu, että sä oot niinku luonut tommosen maailman, mikä sit on lähtenyt elämään niinku vielä ja muut jatkaa sitä, että se on niinku... Toi on niinkuhan Tolkienin hommia. Niin, toi on niinku tosi hieno asia, tietsä, että ihmiset pystyy luomaan tommosia asioita sitten, että ne jatkaa sitä eloa vielä niinku toisten kautta. Että toi on varmaan ihan huikea. Musta tuntuu, että Tolkien ja nimenomaan ärsyttäis. Tolkien oli hirveän omistushaluinen omasta erittäin maailmastaan. Se nimenomaan halusi pitää sen kokonaan omissa näpeissä. Enemmän mä näkisin ehkä vertailukuvana nyt, ja tämä on tavallaan syntynyt vähän niin kuin puolivahingossa, niin että on... Oliko se nyt Asprinin tuon Varkaiden maailma, jokahan siis alun perin oli niin kuin yhden tyypin, että hei, nyt mä luon tämän maailman ja tämmöiset jutut, mutta että tänne saa kaikki uudet kirjoittajat tulla tekemään kaikkea muuta. Pridorin suhteen se tapahtui vähän niin kuin vahingossa, se tapahtui just sillä lailla, että mä en koskaan niin kuin ajatellut, että ihmiset haluaisi kirjoittaa tähän välttämättä mitään, mutta sitten niin kuin sen roolipelin tulon jälkeen, niin sitten Ville oli sillä lailla, että mä tekisin tämmöisen novellikokoelman Vanha koira, ja mä olin sanonut, että vaan, mikä ettei, mä voin kuvittaa ja noin poispäin. Ja sen Ville jälkeen on, tuli muita. Hetkinen, ja sitten Ville Vuorela. Se on se toinen, jonka kanssa mä tein sen roolipelin, että Ville vastasi kaikesta pelitekniikasta ja muusta tämmöisestä. Ne on mulle itselleni taas hyvin vahvasti hebreaa, niin tota, Ville osaa sen puolen hirveän. Oletko itse tuota pelannut tai muuten niin kuin roolipelaaja? Mä olen roolipelaaja ja harrastanut jonkun verran roolipeliä, mutta tota, Pridoria mä en ole pelannut, mua on houkuteltu monesti, mutta se on vähän liian lähellä tavallaan tietyssä mielessä. Et siinä on tällainen juttu, kun esimerkiksi siinä Pridorin roolipelissä lukee, että Petri Hiltunen on tämän maailman luoja ja mitä tahansa Petri Hiltunen sanookin ja tekee, niin se menee aina yli tästä kanonista, mitä roolipelissä on ja sillä lailla, että mä voin koska tahansa muuttaa sitä. Mikä tekee mut sitten vähän noloon tilanteeseen pelatessa, että jos se on just sellainen, niin. Jos mä vetäisin peliä, niin mä en kuitenkaan pelaisi, jos mä olisin pelaa ja sitten pelijohtaja, että näette tämmöistä, että mulla on omnipotenssi, tiedät sä, älä sano mulla. Joo, mä muistan silloin joskus nuorempana Pridoroin, niin se oli vähän sellainen myyttinen peli. Mä itse koskaan niin päässyt pelaamaan sitä, mutta hän niin kuuli, niin kuin, tiedätkö, että jotkut pelaa sitä. Mm. Ja silleen, että no okei. Urbaani legenda. Niin, vähän sitä joo, semmoinen niin myyttinen peli. Fight Club. Niin, ja meidän porukassa kuitenkin me pelattiin paljon erilaisia roolipelejä, mutta se oli niin kuin, se just yksi, mitä ei koskaan päässyt pelaamaan. Joo. Sinällään. Hetkinen, minkä ikäinen olit, kun sä teit ensimmäistä Pridoria? 17 kesänä. Se oli siis lukion toka ja kolmannen luokan välillä niin kuin kesälomalla. Ja siinä meni just sillä lailla, että mä olin itse asiassa tietysti dikkailin sarjakuvia ja olin tehnyt sarjakuvia aikaisemminkin. Mä olen siis piirtänyt sarjakuvia ala-asteelta lähtien. Okay. Ensin niin kuin kavereiden iloksi ala-asteella, sitten pöytälaatikkoa omaksi iloksi yläasteella. Sitten lukioaikaa rupesin lähettelemään niitä tuonne niin sarjakuvaseurojen lehtiin. Ei tietysti ollut mitään niin kuin nettiä 80-luvulla, että minne olisi voinut lähettää. Mutta sarjakuvaseuroilla oli omia semmoisia niin pienlehtiä. Oli muun muassa niin kuin Kitsaskiteen sarjakuvaseura ja Sarjari Tampereella. Ja se, minne mä lähetin, oli toi Kannus, joka oli Seinäjoen sarjakuvaseuran sarjakuvalehti, ja siellä julkaistiin mun ekat jutut, mutta se nyt oli sellaista pienlehtitoimintaa oikeastaan. Joo, joo. Mutta sitten tosiaan niin oli kesäpäivä, ja meikäläinen liftaili ympäri Suomea. Liftaaminen oli hauskaa, se oli sellainen niin kuin köyhän opiskelijan tapa päästä tätä paikasta toiseen. Ja sitten oli kaunis kesäpäivä. Ajattelin, että ennen kuin lähden kotimatkalle täältä Savonlinnasta, niin otanpas, käyn tuolta marketista palan grillikylkeä ja katsos, uusin konan on ilmestynyt, otanpa sen ruokalukemiseksi ja menin sen aurinkoiselle kalliolle lukemaan sitä ja se oli tämä konan. Onko toi ihan kyseinen? Sulla on vielä sama tallessa? No ei, mä olen siis menettänyt sen, mutta sen jälkeen ostanut sen uusiksi. Mutta se oli tämä nimenomainen numero, eli siis 6/85 kesäkuun numero sieltä
Ja tässä heti kun avasi ekan sivun, kyllä, niin täällä on tämmöinen niin kuin toimitukselle kysymys, jossa yksi kohta on sellainen, että voiko Konanin lähettää omatekoisia barbaarisarjakuvia, ja jos voi, niin julkaistaanko niitä Konanissa? Ja vastaus on, että Konani voi tarjota omaa materiaalia, mutta viisaanta on lähettää ensin valokopiot, jotta eivät arvokkaat originaalit vahingoittuisi postissa. Sarjojen laatu ratkaisee, ja julkaistaanko ne. Ja minähän 17-vuotiaan lukiopoja varmuudella oli sellainen, että no niin, nyt let's go, lähtee. Se on tässä. Ja sitten mä rupesin miettimään, että mitä mä sinne lähetän, että minkälaisen jutun. Ja siinä sitten niin kuin mietiskelin ja siinä syntyi tuo Jagonia varsin yksinkertaisesta, hauskasta ideasta, että mä olin tutustunut siis Konaniin jo. Siis 70-luvulla oli tullut ekat Konanit suomeksi, mutta niitä tuli vain muutama. Ja sitten kun se tuli se leffa, jota dikkailin aivan älyttömästi, ja sitten tämä mustavalkoinen satasivuinen sarjis, jota dikkailin aivan älyttömästi, niin sitten se oli uudelleen niinku vahvistanut tämän niinku rakkauden. Mutta sitten mä olin sattumalta vähän aikaisemmin tutustunut myös toiseen hahmoon, Elrikkiin, jota ei itse asiassa siinä vaiheessa ollut tullut suomeksi lainkaan. Ei ollut tullut vielä Konanissakaan sitä vierailujuttua, eikä sitten niitä kirjoja, eikä mä en edes tiedä, että Elrikki on tullut sarjiksena. Sitä on tullut ja itse asiassa aivan saatanan jäätävän hyvin piirrettynä. Se alkoi, tämä kundi, siis toi Kripe Russell aloitti tuon tekemisen 70-luvulla. Ja se varmaan 90-luvulla taisi tulla viimeiset osat, kun tätä Elrikkiä, mitä se teki, niin kuin Dark Horselta, se Stormbringer. Mutta niin kuin todella hienoa kamaa, mutta oli hauska sitten huomata. Tosi hauska sitten huomata, että itse asiassa mitä Moorcock, se kirjoittaja, on tehnyt luodessaan Elrikin, niin on että se on käytännössä ottanut Konanin ja tehnyt siitä vastakohdan. Kyllä. Että kun Konan on iso ja lihaksikas, niin Elrik on sellainen laiha ja sairaalloinen. Ja Konan on niin kuin valtava miekkamies, josta tulee kuningas. Elrik on kuningas, josta tulee valtava miekkamies. Juuri näin. Konan inhoaa magiaa ja Elrik käyttää sitä niin kuin elääkseen, tarvitsee sitä elääkseen. Kyllä. Just sellainen. Konan raivaa miekallaan oman kohtalonsa ja Elrikin kohtaloon sidottu, se miekka hallitsee sitä käytännössä. Kaatuu siihen miekkaan todellakin. Sellainen oli hauska, että yksi kerrallaan pystyi katsomaan nämä kohdat ja tajuta, että tämä on vaan otettu ja käännetty tämä ylösalasi. Sitten mä mietin, että mitäs muita tällaisia fantasiakliseitä hauskoja on, että mitä voisi kääntää ylösalasi. Ja sitten siinä oli just sillä, että aina on tämä fantasiamaailma, jos katsoin sitä hyborisen maailman karttaa ja muuta, että aina on tämä fantasiamaailman kartta, jos on tämä Raunion kaupunki. Mitä jos olisi Raunion kaupunki, jos olisi sisällä fantasiamaailma? Näin yksinkertaisesti ideasta ja sitten lähdin kehittelemään sitä. Ja sitten toikin on toi. Käytännössä Ferronin perusidea on ollut vähän siitä, että kun se on aina se barbarileffoissa silloin oli varsinkin tämä uskomaton klisee, tämä minkä Conan aloitti se hyökkäys kylään, että joku tulee ja tappaa sun barbarin vanhemmat. Kyllä. Ja sitten niitä vanhempia kostetaan. Niin sitten Ferron lähti siitä, ja sitten monesti se on joku paha velho tai paha velho käskyläinen, niin sitten mä ajattelin, että mitä jos Ferron, mun päähenkilö, olisi kotoisin velhoperheestä ja se olisi itse tappanut omat vanhempansa, että se on... Saadaan tämä niin kokonaan vähän sellainen käännetty. Osittain Bridorin tekeminen on mulle ollut aina sellaista, että on pikkasen halunnut vähän niin kuin ravistella niitä sellaisia fantasiakliseitä. Fantasia on yhtä aikaa genri, jota rakastan, ja yhtä aikaa genri, jota inhoan, koska se on ihan hirveän kahlehdittu. Se on niin aika fakkiintunut, joo. Niin, tietynlaisiin kuvioihin, joille tuntuu, että ne kirjoittajat alkaa olla jo lähes sokeita. Että näin tämä on vaan mentävä. Että se on niin kuin taitoluistelun pakolliset kuviot, että näin nämä menee. Pitää se on olla ollut... puolihaltia sankaria, paha haltia, eikö se paha velho jossain. Niin. Tai sitten luoda 3-5 tyyppejä, jotka on kaikki eri rotuja ja vihaa aluksi toisiaan, ja sitten niistä tuleekin perhe. Parhaat niin, kaverit. Joo, siinä on niin kuin kaikki klassikko, tuommoiset porukat syntynyt siinä. Ja ennustus. Jos on jotain, niin mitä mä inhoon, niin se on ennustus. koska jos on sellainen, että sitten tulee henkilö, jolla on rupi vasemmassa silmäluomessa ja tappaa mustan lordin, niin
No niin, no se on sitten ihan sama, koska niin siinä kuitenkin käy sellainen, että sitä saa yrittää lähettää vaikka aika. Mitä örkiarmeijoita ja tehdä vaikka mitä tahansa, niin näin siinä tulee joka tapauksessa käymään, että se on niinku ihan niinku... Ai paska. Paitsi silloin oli shokki kyllä, kun mä skidinä katsoin ekan kerran näitä prequeleita, ja sitten mä tajusin, että tämä ennustus on mennyt ihan päin perästä, kun Anakin tappaa täällä pikkulapsia. Vaikka sitten loppujen lopuksi mä tajusin myöhemmin, että sehän kuitenkin toisit sen tasapainon. No itse asiassa, jos miettii, että mitä on tasapaino voimassa, mitä tasapaino tarkoittaa, niin kun me nähdään toi Phantom Menace, niin jedejä on satoja kyllä. Ja sithejä niin. On kaksi. Niin. Sitten kun New Hope alkaa, niin sithejä on kaksi ja jedejä on kaksi. Joten eikö tämä nyt ole sitten tasapaino voimassa? Kyllä. Juuri näin. Sitä vaan pitäisi miettiä, mitä se tarkoittaa, kyllä. Ennen kuin rupeaa pitämään sitä hyvänä ennustuksena. Se oli semmoinen mun mielestä niin kuin omalla tavallaan diipimpi ennustus, mikä niin kuin toimi. Tai että sillä lailla mä muistan, kun jossain Harry Potterissa tuli se ennustusmeininki, niin se vähän ärsytti, että se oli silleen okei, no tietää jo heti vähän niin kuin mitä tapahtuu, mutta se on tietty tapa. Joo, sen takia esimerkiksi tosiaan niin toi Taivaan suuri susi, joka on se viimeisin alppari, niin sen oikeastaan perusteema on just tämmöiset ennustukset, miten niitä käytetään poliittisesti hyväkseen ja miten luotettavia ne on. Näitähän on siis historia tuntee, että esimerkiksi Aleksanteri Suuresta ennustettiin kauheasti, että siitä nähtiin niin kuin ennusmerkkejä sen syntyessä ja ennustettiin, okay. Että tästä tulee mahtava juttu. Kyllä, maailmanjohtaja. Onko se niin kuin itseään toteuttava ennustus, kun sitten kun jos sulle ennustetaan just sillä niin, että, niin mä sanon ajatella. Niin, että jos sulle ennustetaan, että sä oot maailmanjohtaja, niin ehkä sä yrität vallottaa maailmaa niin, sitten. Kyllä. Sä synnyt semmoisia lähtökohtia, että sulla on ehkä helpommat mahdollisuudet siihen kuin monella muulla. Aivan. Niin. Toi on totta. Nykypäivän manifestointia. Niin. Aivan, ja rehellisesti sanottuna, niin mun mielestä Aleksanteri Suuren maine on jonkun verran niin kuin liioteltu sillä, että tuntuu, että se on niin kuin, että nykyäänkin jotenkin toistellaan semmoista niin kuin tietynlaista hyvin niin kuin myyttistä propagandista käsitystä, että Aleksanteri Suuri valloitti koko tunnetun maailman. No se valloitti siitä siis se tunnetun maailman sitä mukaan, kun se lähinnä kulki läpi siitä maailmasta tapellen. Ja sittenkin niin kuin takaisin tullessaan, niin se johdatti omat joukkonsa niin kuin aavikon läpi, minkä takia niin kuin 2/3 niistä kaikista miesparoista, jotka oli seurannut sitä siellä reissulle, niin kuoli siinä. Niin kuin ihan retken viimeisellä jutulla ihan pelkästään niin kuin naurettavan tällaisen niin kuin, virhearvioinnin takia, että miten meni noin niin kuin omasta mielestä. Ei ihan putkea. Egyptin viimeinen faara. No jos Pridor tuli Conanista, eikö se ollut vielä niin hetkinen? Muistan, että ensimmäinen Pridor julkaistiin se niin kuin Conanissa vielä sitten? Jep. Tässä nimenomaisessa Conanissa. Mä piirsin sen 85 ja tänne Pridoriin on jäänyt sivumerkintöihin niin kuin joka sivulle mun nimmari PH85. Sellainen. Mutta siinä vaiheessa, kun mä lähetin niin kuin tänne Conaniin niin kuin ison määrän matskoon, mä lähetin sinne kuvia ja kaikenlaisia logoehdotuksia ja sitten tämän Pridor-sariksen, niin itse asiassa siinä vaiheessa, kun mä sain sen sitten syssymällä piirrettyä ja lähetettyä ton paketin, niin sitten mulle ilmoitettiin, että sori vaan tämä, että me tykättiin kauheasti sun jutuista, mutta että tämä 100-sivuinen Conan on loppumassa. Tämä lehti loppuun, mutta että me julkaistaan tämä sitten ekassa spesiaalissa, että me ruvetaan julkaisemaan tällaisia niin kuin Conan spesiaaleja, niin sen takia se tuli sitten vuoden 1986 ulos. Ja omiin silmiin toi näyttää tosi raffilta toi piirrosjälki sillä lailla, että sitten kun se julkaistiin tuossa kostonmerkkikokoelmassa, niin mä piirsin sen kokonaan uusiksi. Oikeasti? Joo, eli siis se kostonmerkissä oleva tämä Pridor tarina on piirretty kokonaan uusiksi. Nyt kun tulee tämä kokoelma, iso kokoelma, niin sen aloittaa toi tarina, mutta kokonaan uudeksi piirrettynä. Ja sitten ekstroissa taas on itse asiassa se alkuperäinen tarina. Ensimmäistä kertaa julkaistuna niin kuin mun omilla harakan varpailla. Eli kun se julkaistiin tässä Conanissa, niin tämä on niin kuin ladottua tekstiä, koneladottua, mikä saa sen näyttämään vielä niin kuin ehkä pikkasen ammatillisemmalta
kuin mitä se oli, mutta nyt sitten ekstroissa se voi lukea sellaisena kuin se 17-vuotias Petri sen sinne lähti. Itse tekstannut sinne. Ja joo, kyllä, kyllä. Aika makea. Todella makeeta. Joo, se on kyllä pakko homma hyllyä, se kirja. Mä muistan, varmaan jossain Kotkan kirjastossa, mä muistan Tähtivaltaa-lehdessä mä joskus luin. Jos se nyt, en mä tiedä, saatan muistaa väärin. Ei, Tähtivaltaissa oli. Siis seka oli, että toi, ekat kaksi julkaistiin Konanissa. Eli siis tässä julkaistiin toi, se eka tarina, joka oli vaan nimeltään Pridor, mutta joka on saanut myöhemmin alaotsikon Koston merkki. Ja sitten julkaistiin Pridor rakkautta ilmassa. Se tuli Konanin Janaidarin liekkiveitsi niin kuin spesiaalin kakkostarinana. Sen jälkeen mä itse asiassa tein tuohon Tähtivaltajaan muutamankin, koska Tähtivaltaista tuli Intin jälkeen mun, niin kuin se ykkös ulos tuutti kaikille mun sarjiksille, että sinne mä rupesin tekemään lyhkäisiä tarinoita ja niitä ilmestyikin tosi monta. Niin Pridor-tarinoita, niistä oli ainakin sitten toi pahan siemen ja sitten sillä tuli eka versio Kuolleen Jumalan palvelijasta, semmoinen, niin kuin, semmoinen oliko se nyt 5-6 sivun juttu. Sitten oli semmoinen tauko, että Pridori ei ilmestynyt hetken aikaa, mutta sitten tuli just, että Magus-lehti, joka oli suomalainen roolipelilehti, niin kysyi multa, että olisiko mulla kiinnostusta tehdä niille jatkosarjista. No olihan mulla, mä ajattelin, että no niin, no nythän mä voin kaivaa tämän Pridorin ja Naftaliinista, se oli jäänyt vähän sinne. Ja sitten tein sinne sitten tämän Kuolleen Jumalan palvelija. Niin kuin pitkän tarinan, ja käytännössä se herätti sen Pridorin henkiä uudestaan ja sellaisena, kun me se tunnetaan niin, tänä päivänä. Aivan. Ja sitten tein sen jatko-osa Alpparin sinne, joka oli mä tein siis Kuninkaan lapset ja sitten jatko-osa, joka oli se pitkä tarina, Kuolleen Jumalan palvelija, ja ne tuli ne Maguksessa. Mutta sen jälkeen Maguksesta taas aika jätti, Magus lakkasi ilmestymässä. Se on vähän kotimaisen Nisee-lehden tämmöinen, niin kuin, onko Tähtivalta olemassa? On, se ilmestyy edelleenkin. Ihan niin kuin paino, ihan printtinä? Kyllä, ihan printtinä, joo. Se on itse nykypäivänä niin kuin, aika semmoinen se survivor, jos on selviä vielä niin kuin, se on niin, sarja, vanha lehti, lehtihyllyihin. Niin. Kyllä, kyllä. Ja sitten tosiaan, mä tiesin, että se seuraava Taivaan suuri susi, mikä mulla oli mielessä, että se on niin iso ja pitkä kokonaisuus, siinä käytännössä sota tulee sinne Jagoniaan, että niin kuin tavallaan sen sijaan, että mä esittelisin, jotenkin yrittäisin tunkea kauheasti infodumppia siihen sarjikseen, se Alpparin tarinaan itseensä, joka musta vähän niin kuin vaan jarruttaisi sitä, niin mä tein tämän kolmen lyhyen story-jutun taas Tähtivaltajaan pitkästä aikaa. Eli kolmen kuninkaan tarinaa, jossa oli sitten niin kuin, esiteltiin oikeastaan nämä eri osapuolten niin päähemmot niin omissa tarinoissaan. Niin vähän niin kuin pohjustus sille isolle sodalle. Niin, pohjustuksena. Vähän niin kuin mitä MCU tekee. Ja sen jälkeen sitten Taivaan suuri susi. Siinä oli kaikenlaisia ongelmia, jotka viivästytti sen valmistumista, mutta mitä suotta mennä niihin. Lopputulos oli sitten kuitenkin, että se sitten ilmestyi 2016. Joks nämä kaikki nyt on niinku kerätty sitten siihen? Kaikki. Ja sitten myöskin siellä on ennen julkaisemattomia niinku kuvia, luonnoksia, se jysäyksessä tullut keskijäädys jatkosarja, siitä tulleet kolme osaa. Ja sitten niinku näitä lyhyitä tarinoita ja kaikkia muita tällaisia, niin kuin vaikka minkä verran, että se on... Se tässä todella... lukee, että tämä on niin kuin 60 sivua tämä ekstra-osio, missä on myös värillisiä kansimaalauksia. Se väriliite, joo. Tosi makea. Joo, kun mä oon edelleenkin pyrkinyt tekemään kaikkiin niihin Pridor-kirjoihin, niin esimerkiksi värikannet, niin nyt siinä väriliitteessä tulee olemaan ne niin kuin alkuperäisenä maalauksena ilman tekstejä ja muuta tällaista. Että no niin, joo. Toivottavasti ihmisillä on paljon kivaa katseltavaa. Joo, kyllä toi on. Ja siellä on jopa... Pian hyllys. Siellä on ehkä niin kuin noloin luuranko kaapista. Siellä on niin kuin printattuna kaksi sivua. Siellä on lukioikäisenä tekemään Pridor-novellia.
Mun ensimmäinen idea tuon ekan sarjakuvan jälkeen oli sitten, mä olisin jatkanut sitä novellimuodossa. Okay. Mulla oli tällaisia kirjallisia ambitioita ollut yläasteelta asti, ja mä olin jossain vaiheessa suunnitellut, että niin kuin mä voisi tulla kirjailijaksikin. Ja mä niin kuin kirjoittelinkin parikin tarinaa, mutta ne oli ihan kauheita. Ei vaan toiminut. Ja lisäksi se maailma haki vielä muotoa, joten ne on niin kuin todellakin, mä oon tosi tyytyväinen, ettei niitä julkaistu missään, koska Jakonia olisi hyvin erinäköinen paikka, jos ne olisi ollut se paljon kliseisempi, paljon tylsempi, paljon tyhmempi. Sellainen. Mutta mä oon jopa kieltänyt, jopa Ville ei ole saanut ikinä lukea niitä mun Brainerd novelleja, siis vaikka se on pyytänyt. Mutta mä oon sellainen, nyt laitoin sen 2 sivua näytille, ja mä luulen, että sen jälkeen, kun ihmiset näkee ne 2 sivua, niin ne ymmärtää, että minkä takia niitä ei tule koskaan näkemään. Minkä takia ne luurangot on siellä kaapissa. Mä luulen vielä, että siinä on sellainen, mikä vaikutti kaikkein eniten siihen, että mä luovuin lopullisesti kirjallisista ambitioista, on se, että mä oon tavallaan tietyssä mielessä kauhean visuaali niin kuin natsi siinä mielessä, että niin kuin mä haluaisin, että sit kun mä kirjoitan sitä tekstiä, niin mä haluaisin, että ihmiset visioi ne päässään, kuvittelee ne päässään samalla lailla kuin minä ne näen, niin, mikä kyllä. On sitten, että mun olisi joka tapauksessa pitänyt kuvittaa ne jutut, mikä tarkoittaa sitä, että miksi mä nyt sitten saman tien teen näitä koko tarinoita visuaalisesti, että niin. Niin kuin, saman tienhän mä teen ne sarjakuvina, sit mä voin näyttää ja kertoa yhtä aikaa. Niin. Tämä on varmaan joku sama, muistan, Tolkien itse kuvaili jotain kukkia 2 vuotta. Tiedäkö, niin Silmarillion, että se on tarkkaa puuhaa, tiedäkö, kun haluaa kertoa. Että ja ajattelin, että toki niin. Se olisi säästänyt, jos olisi piirtänyt yhden kuvan. Niin. Ja se on välillä mun mielestä just se, että sä kauneus siinä niin kuin sarjakuvassa, se on välillä sama asia kuin elokuvassa, että kun sun ei aina tarvitse niin kuin kaikkea just selittää, vaan se näytetään siinä ja sit sä voit puhua siitä ilman sitä, että sun täytyy just kuvailla sanoilla. Niin mikä on mun mielestä just se visuaalisen ja sanallisen niin kuin taiteen yhdistelmä, mitä sarjakuvissa rakastaa itse on. Se, juuri tämä, kyllä. Se ruokkii kaikkia sinun ihania aisteja siinä niin kuin samaan aikaan. Aivan. Ja sitten kun me puhutaan just paljon esimerkiksi just elokuvista ja kaikista muista TV-sarjoista täälläkin, niin pointti on, että kun sä teet oman fantasiamaailman, niin sä oot se oma lavastaja, puvustaja, siis sillä lailla. Sä määräät, minkälainen on rakennusten arkkitehtuuri, sä määräät, millä lailla napit menee kenenkin liiveissä. Eikä tarvitse miettiä välttämättä kato budjettia. Kun... Ei. Niin isoja joukkokohtauksia vaan, kuin mitä pystyy, niin sinne vaan avustajia. 1000 ei määrät... maksaa saman verran kuin 10. onko haaveena, että jos Brideris tulisi, tiedätkö? Ois se hauskaa. Se olisi tietysti kivaa, ja tässä on ollut muutamia projekteja, jotka on ollut matkan varrella ja kaatuneet. Eli siis yksi nuori porukka lähti tekemään Brainerd-elokuvaa jossain vaiheessa. Niillä oli käsikirjoitus valmiina niin kuin kudikaalasten pohjalta ja kaikkea muuta, ja ne sai apurahan trailerin tekemiseen ja kaikkea muuta, mutta okay. Se kaatui. Ja siinä oli vähän sellainen, että niillä oli semmoinen kauhean innokas ajatus, että nyt kun toi 300 tuli, että kurikaan lapset voisi kuvata kokonaan niin kuin green screenillä, ja sitten se voisi tehdä tietokoneella makeita visioita. Tietysti mulle tuli enemmän mieleen se TV-teatteri Hobbit. Tällä lailla, kun Suomesta puhutaan. Mutta mä ajattelin, että niin kuin voisihan tuota kokeilla. Ja tietokonepeliä on yritetty pariinkin kertaan, ja vitsi, se on kaatunut. Eka systeemi, se yhden porukan kanssa puhuttiin, että siitä voisi olla semmoinen episodimainen tietokonepeli, niin kuin oli jotain tässä vaiheessa esimerkiksi Walking Deadistä Teadistä taisi tulla. Telltalein pelejä, joo. Tämmöinen episodi. Niin Telltales on, kyllä. Ei mikään semmoinen Grand Theft Auto, vaan just tällainen. Toka, Brainerd Broken, otsikolla Broken, se pääsi jo tosi pitkälle. Mä näin siitä jo semmoista alustavaa vähän gameplay-traileria ja kaikkea muuta. Rat Crew Studios, niin kuin tämmöinen aloitteleva studio, ja aivan upeat musiikit olivat saaneet siihen ja kaikkea muuta tällaista. Se olisi ollut itse asiassa hirveän vahvasti. Mulle tuli mieleen Shadow of Mordor.
siitä, että se olisi sen henkinen. Siinä yksi Pridor niin kuin herää tajuttomuudesta siellä Borvarien puolella tällaisessa valtavassa linnakkeessa, ja sitten siihen on mennyt joku tällainen suurin piirtein henki, jonka ansiosta se pystyy toisella kädellä miekkailemaan ja toisella käyttää jotain tällaista, ja sitten se pitää päästä ulos sieltä Borvariasta, ja sitten kaikki se alue, niin tuli vähän tällainen Shadow of Mordor. Vähän kuulostaa joo, mutta olisi se ollut hauska nähdä, mutta joo, sekin sitten oli ilmeisesti liian iso palani ja se Red Crew Studios meni nurin. Onko tuommoinen niinku turhauttuva, jos ajattelee, kuitenkin niinku, sulla on hieno IP ja moni haluaisi niinku soveltaa sitä johonkin ja sitten niinku, moni tuntuu kaatuvan kuitenkin. Kyllä onhan se äärimmäisen turhauttavaa, mutta ilmeisesti näin on niinku tuolla maailmallakin, että suurin osa niinku jutuista oikeuksista, mitä ostetaan, ei välttämättä toteudu. Niinhän se on, se on joku pieni prosentti, mikä loppujen lopuksi. Miettii, kuinka paljon pitkää Sandmania on palloteltu. Juuri, ja tehty, just näin. Kuinka monta juttua on mennyt pieleen. Nyt just tuli uutinen tuosta Spawn-leffasta, mikä nyt on varmaan 5 vuotta ollut jossain niin kuin netissä joukkorahoituksella, vai mikä tämä on tämä, että Jamie Foxx olisi siinä pääosassa. Kyllä, McFarlane on yrittänyt tehdä uutta. Ei se ole ihan taas sekään saanut. Varmaan yli 10 vuotta kelaa, niin kuin millainen tekijä se on ja sekä sitä tehdä. Ei noin varmasti ole niin kuin helppoja asioita. Mitä mieltä olit muuten Sandmanissa? Hyvä. Tietyin varauksiin hyvä. Että siinä oli sellainen, itse asiassa se eka jakso oli mun mielestä niin kuin heikoin lenkki ja siitä se parani. Kaikki sanoo samaa. Se, miten se alkoi, oli just sillä lailla, että kun mä tykkään siitä, miten se sarjassa alkaa, että ne tyypit vaan niin kuin manaa tätä kuolemaa ja yhtäkkiä pom, siinä on jotain ja ne ei tiedä, mikä se on. Mutta sitten se oli vähän niin kuin amerikkalaistettu, että sitten siinä tulee just intro, että hei, katsokaa, tässä on tämä, me selitetään kaikki nämä jutut tässä 5 minuutissa, nämä kaikki maailmat ja muut sillä lailla, että kukaan nyt vaan jää ihmettelemään, että missä mennään. Niin. Ja sitten siinä oli niin kuin, siinä oli lisäyksiä, jotka eivät auttaneet sitä, vaan tyhmensivät sitä. Toisin kuin sitten muuten, sen jälkeen kun se lähti vyörymään, niin ne yleensä toimi ne jutut ja ne muutokset. Mutta siinä ekassa tarinassa esimerkiksi se Sandmanin korppi, jota ei ole siinä sarjistarinassa, niin on just sillä lailla. Meille näytetään siinä ekassa kohtauksessa, miten tämä pystyy niinku lentämään ulottuvuuksien välillä tämä korppi. Mutta sen sijaan, että se olisi lähtenyt hakemaan apua, se jäi ilmeisesti vuosiksi siihen pihapuuhun niin kuin sellainen, niin kuin odottamaan tilaisuutta. Ja sen jälkeen, kun se korppi lentää sinne sisään, se rupeaa niin kuin nokalla rikkomaan sitä lasia, mikä on just sellainen, eihän toi lasi pitele tuota Sandmania. Se on toi maassa oleva rinki, joka pitelee. Nyt jos se korppi olisi mennyt alas ja vetänyt nokalla tämmöisen yhden viivan siihen. Se on hänessä, niin. Se oli vähän varmaan itse ehkä katto, kun oli sillä hetkellä niin kauan oottanut, niin oli vaan silmät tähtinä, eikä oikein ekasta jaksosta kiinnittänyt niin paljon huomioon. Mutta todella hyvä pointti, koska mikä on myös, että se eka korppi ei myöskään puhu tai kommunikoi mitenkään sitten, että vasta se toinen on. Matthew, kun tulee niin mikä oli varmasti se eka korppi olisi voinut sit puhua siellä untemailla esimerkiksi niille tyypeille, jotka on niinku unia ja muuta niin, tällaista. Niinku, että se syy, että miksi ei hakenut apua missään vaiheessa, on niinku sellainen niinku aivan käsittämättä. Ne olisi voinut olla vaikka niin kuin lassien tyyliin, koska se oli selvästi älykäs korppi, niin nyt just sillä lailla, että nyt sillä on tapahtunut jotain, seurataanpas tuolta korppia, silloin hakee sieltä hirveän armeijan jotain niin kuin pahemman luokan painajaisia. No meidän pomo on muuten täällä. Juuri näin. Mä ihan unohdin, yleensä niin kuin ensimmäinen kysymys kaikille vieraille, mikä oli sun ensimmäinen sarjakuva? Se jää niin kuin kysymättä ihan kokonaan. Konan ei vissi ollut sun ensimmäinen sarjakuva kuitenkaan. Siis mitä piirtänyt vai lukenut? Mikä olet lukenut? Mistä eikö se meillä ole yleensä vielä supersankarisarjakuva? Supersankarisarjakuva on ihan totta, mutta se tavallaan ehkä kumpi vaan oikeastaan. Mikä niin kuin, mistä se rakkaussarjakuva lähti? Se on... Mä oon sen verran vanha, että mä elin sen pikkulapsuuteni jo niin kuin käytännössä niin kuin 70-luvun alussa. Ja se, täytyy sanoa, että siihen aikaan sarjakuvatarjonta oli valtavan hyvää ja valtavan hienoa. Sitten sarjakuva oli ihan järkyttävät määrät, siis kioskit pullisteli sarjiksia ja kaikkea muuta. Mun on mahdoton muistaa, mikä oli mun eka sarjakuva, mutta sanotaan, että Akuankka ja Nakkenakuttaja, joka sillä oli oma lehti, niin todennäköisesti Akuankka on ollut
niin kuin se ihan eka. Ja tällä lailla. Siis ensimmäisiä supersankarisariksia, niin siihen aikaan oli luonnollisesti Teräsmies. Teräsmieheltä tuli parhaimmillaan kaksi lehteä. Tuli se Teräsmies ja Teräsmiehen poika, joka itse asiassa niin ei käsitellyt Teräsmiehen poikaa, vaan Teräsmiestä nuorena. Ja Batmankin ilmeisesti ilmestyi silloin jo 60-70-luvun alkupuolella, niin kun, mutta tota, rehellisesti ne jäi multa lukematta. Niihin mä en koskaan tutustunut silloin aikana. En tiedä miksi, mutta mä en saanut niitä jotenkin käsiini. Ensimmäinen kunnon lepakkomies oli sitten se 70-luvun lopun lepakkomies. Ja se oli siitä hauskaa, että se toi semmoisen grimdarkimman lepakkomiehen ilman, että se on niinku sellainen överiksi vedetyn grimdark. Mutta niin, se oli just sitä aikaa, kun Batmanikin se taas niinku Jenkeissäkin se rebootattiin vähän tämmöisessä niinku vakavaksi Batmanista. Joo, Dennis O'Neill ja Dick Giordano ja muita siellä oli niinku tosi taitavia tekijöitä. Ja se just sellainen, että niissä mitä tuli 70-luvun lopussa ne lepakkomiehet, niin niissä ei edes Robin seikkailu. Mm. Ne taitaa olla tuon Detective Comicsin eikä varsinaisen Batmanin itse asiassa aika moni niistä tarinoista. Ja ne kyllä herätti ehdottomasti sellainen, kun ne on edelleen, niin kuin, ne on sitten se, mikä kolisi kovaa ja varmaan kolisee kaikkein eniten vieläkin. Sitten mun on pakko kysyä, tätä mä oon, niin kuin, mä oon itse, kuulostaa hassulta, jos mä sanon, että mä oon miettinyt tätä vuosikymmeniä, mutta niin, mä muistan silloin joskus, milloin se on ollut varmaan, no siitä on varmaan yli parikymmentä vuotta sitten, kun sulta ilmestyi tai alkoi tulemaan tämän Väinämöisen paluu. Ja mä muistan, että se niinku mulle itselle tuntui silloin niinku jonkunnäköisesti ehkä niinku riemuvoitolta, niinku, että Herra Jumala, että niinku tämmöinen tekijä, tiedäkö, että viimeinkin niinku rekognaisataan, että se oli niinku kaikissa lehissä tai niinku päivälehissä, mitä nyt silloin oli, mun mielestä. En mä muista missäkään, mutta tuntuu, että se tuli niin kuin joka lehdessä melkein. En mäkään muista, että missä kaikessa, mutta 11 lehdessä parhaimmillaan kerralla. Miten se niin kuin syntyi ja miten tavallaan, että voisi kuvitella, niin kuin, että jos on aiemmin tehnyt niin kuin tommosia niin kuin pidempiä tarinoita ja niin kuin kuitenkin niin kuin lehtiä tuommoista niin kuin proosaa, niin sitten niin kuin siitä siirtyminen niin kuin strippimuotoon ja tuommoiseen, niin oliko se niin kuin, mistä se niinku tuli ja miten tämä niinku tapahtui? Joo, siihen liittyy itse asiassa ihan hauska tarina siihenkin, kun mä olin siis 95 tehnyt sen Ontot kukkulat, joka siis oli käytännössä tummaa fantasiaa, mutta ensimmäinen mun sarjakuvista, jotka sijoittuu tavallaan siihen aikaan, kun se oli tehty. Eli mä monesti sanoin, että se sijoittuu nykypäivään, mutta 95 ei ole enää hirveästi nykypäivää. Mutta se sijoittui sen ajan Helsinkiin. Ja siinä oli niinku tällaisia tumma fantasia-ideoita. Siinä oli niinku suomalaisesta mytologiasta. Siinä on peikkoja, noitia ja muita tällaisia niinku sekoitettuna tällaiseen Helsinki-arkeen. Siinä vaiheessa mä mietin tehdessä sitä, että minkä verran mä otan tästä suomalaisesta mytologiasta, että mitä mä käytän ja mitä mä jätän käyttämättä. Ja sitten mä mietin, että pitäisikö jotain Kalevalasta ottaa, jotain hahmoa tai jotain tämmöistä, mutta sitten mä totesin, että ei, että se menisi koomiseksi. Että tavallaan peikkoja ja muita noitia sä voit käyttää, mutta jos siinä on jotain lemminkäistä tai muuta, niin tästä tulee ihan vitsikamaa, niin kuin ihmisiä rupeaa lähinnä naurattaa. Sitten kului vuosia. Sitten 98 käytännössä, Ilta-Sanomissa tuli silloin semmoinen kuin Kuukauden kotimainen. Juhani Tolvanen, sarjakuvatoimittaja, sitä pyöritti. Ja sitten Juhani Tolvanen kesällä soittaa mulle, että hei, että mä oon kyllästynyt odottamaan, että koska sulta tulee Kuukauden kotimainen, että minkä kuukauden sä haluat, että mä varaan sen sulle sellainen. Ja mä olin sellainen, että no, otetaan vaikka lokakuu, se antaa vähän niin kuin aikaa tehdä siinä sitten miettiä. Ja sitten mä rupesin niin kuin miettimään sitä sillä lailla, että mitä tekisi. Ja mun ensimmäinen idea oli, että mä tekisin vähän niin kuin toinen suomalainen realistisen tyylipiirtäjä Jukka Murtosaari oli tehnyt, eli tekee kuukauden mittaisen käytännössä semmoisen realistisen skifi-seikkailun tai jotain muuta vastaavaa. Mutta sitten tuli mieleen, että hei, tämä on nyt tilaisuus, joka ei ehkä koskaan toistu.
Että tota, mä olin miettinyt sitä, että tämä olisi niin kuin jotenkin huvittavaa, niin kuin tahattoman koomista tuoda jotain Väinämöistä tai jotain muuta, niin miksi se voisi olla tahallisen koomista? Väinämöinen nyt sanoi, että se palaa takaisin niin, niin kuin Kalevalan lopussa. Niin. Että miltä tämä maailma näyttäisi, jos Väinämöinen nyt vetäisisi veneensä tuonne, että hei, pidin sanan ja olen takaisin sillä lailla. Niin tota, tavallaan sit tästä perusideasta, niin se lähti vähän niin kuin kirjoittaa itse itseään. Ja sitten se oli tarkoitettu niin kuin kuukauden pituiseksi, niin kuin käytännössä vaan se kuukauden kotimainen. Mutta sitten mä vein tähän aikaan just sellainen, vein ne originaalit sinne niin kuin Juhani Tolvaselle. Se luki ne niin kuin siinä yhdeltä istuvalta ja totesi, että mun mielestä tämä on niin hyvä, että tämä ansaitsisi niin kuin isomman levityksen, että tämä ansaitsisi olla niin kuin oma sarjansa. Että tässä on tämmöinen tekstikuvan numero, niin kuin, että tota, ota tänne yhteyttä, että se on semmoinen levitysfirma. Niin, niin. Ja tota, sitten mä niin kuin otin sinne yhteyttä ja ne totesi, että joo, tässä on hauska perusidea ja juttu, mutta pystytkö pitämään tätä yllä, että riittääkö ideoita niin kuin pidemmälle kuin kuukaudeksi. Mä uskoisin, sanoin, että joo, kyllä mä uskoisin. Ja sitten siitä tuli tehty melkein 10 vuotta. Ja, niin. Ja sit se muutama idea löytyi. Joo, kyllä. Sit siinä on niin kuin oma elinkaarassa ja sitten pikkuhiljaa niin toi Maaseudun tulevaisuus oli viimeinen lehti, joka sitä julkaisi, ja tota, seikkaan, että siinä vaiheessa mä tein enää kahta päällekkäin käytännössä, niin kun, koska Kalkkaro, joka on tämmöinen lännen seikkailusarja, niin, niin, ilmestyi jo silloin. Ja sekin oli sekin on strippisarja. Ja sitten kahden strippisarjan pyörittäminen kaikkien muiden hommien lisäksi alkaa olla jo aika raskasta. Niin sitten mä ajattelin, että tämä ilmestyi enää yhdessä lehdessä, niin sitten mä itse lopetin sen. Maaseudun tulevaisuus olisi vielä jatkanut sitä, mutta sitten vaan olin sellainen, että joo, sori, että nyt ei paukut riitä, että mä julkaisin tuota Kalkkaroa, joka ilmestyy 3 lehdessä. Mä muistan, mä itse olen miettinyt sitä niin kuin monellakin tapaa, kun sitä tavallaan niin kuin omista lähtökohdista, että tiedätkö, kun tekee niin kuin musaa, ja sitten tota noin, sit sä teet niin kuin sitä sun omaa juttua, mitä sä saat, että mäkin nyt olen tehnyt vaikka räppiä, tiedätkö, niin kuin vuosikaudet, ja sit sä teetkin jotain aivan muuta, ja sit se niin kuin blow uppaa ihan hullusti, niin kuin se toinen juttu, mitä sä teet. Ne. Ja sit siinä on semmoinen niin kuin ristiriita silleen, niin kuin, että mä tykkään näistä molemmista, mutta se, että miten niin kuin, itse mietit, että miten niin kuin yleisö reagoi tähän näin, niin kuin, että niin kuin ajatteleeko, pitääkö se mua sellauttina tai jotain, tai silleen niin kuin, niin miltä se niinku susta tuntui tavallaan, että niinku, et sit se blow up niin hullusti se. Joo, se palu. Se täytyy sanoa, että se oli niinku se oli itsellekin aika erikoinen kokemus ja tota, se kieltämättä jako faneja jonkun verran, että tota, aika moni tykkää sekä mun näistä töistä että sitten Väinämöisistä, mutta tota, kyllähän sitten oli ne niin kuin hyvin vahvat ääripäät, että sitten oli ne jotkut, jotka on sellainen just tämä skifi-fantasia-kauhu, ja sitten taas, että ne ei niin kuin lue Väinämöistä lainkaan, ne ei koske siihen pitkälle tikullakaan, ja sitten toiset, jotka lukee pelkkää Väinämöistä, niin, eikä ikinä tutustu niin kuin mihinkään muuhun, mitä mä oon tehnyt. Mutta tota, se, mikä Väinämöisessä oli mulle tavallaan myöskin tärkeitä, oli sillä lailla kaksi seikkaa. Ensinnäkin se oli tavallaan, kun mä oon jotenkin niin pääpilvissä aina itse, että mun on niin kuin vaikea käsitellä nykypäivää niin kuin mitenkään järkevästi. Mä käsittelen historiaa, mä käsittelen tulevaisuutta, mä käsittelen fantasiaa sillä lailla, mutta tavallaan Väinämöisen kautta pystyn tavallaan sellainen hauskasti kommentoimaan nykypäivän ilmiöitä, mutta fantasiaa lasien kautta, niin. Semmoisen oman vinksahtaneen perspektiivin kautta pystyy niinku tavallaan suodattamaan sitä nykypäivää Väinämöisen kautta. Toinen, mikä siinä oli sitten tietysti näin niinku piirtäjän toimeentulon kannalta. Niin. Että tota, strippisarjakuva on vakituista työtä. Kun freelancerina on, niin se on aina se, että tota, joskus on tulee enemmän rahaa, joskus taas on kuivia kausia ja kaikkea muuta, mutta strippisarjakuvassa sulle tulee tietty määrä rahaa aina tiettyinä määrinä, tiettyinä aikoina. Sitten pystyy laskemaan laskuja sen mukaan, ostaa kuukausilipu aina sitten, kun se on ihan miellyttävää. Kaikki muu. Niin se oli erinomaisen hyvä siinä. Ja sitä kautta pystyi sitten
koska oli tämä tukijalka, niin sitten pystyi tekemään just sellainen rohkeasti kaikkea muutakin. Niin kuin, pieni taloudellinen turva siinä kyllä, kuitenkin. Sitten, kyllä, niin saa vähän irrotellakin. Koska kyllä se varmasti niin kuin jokaista ennäs luovaa työtä tekevää niin kuin vähän syö ainakin sitä aikaa. Että jos sä oot se 8-10 tuntia päivästä, että sä työmaalla tekemässä jotain, mikä ei välttämättä kiinnosta sua ollenkaan. Joo. Ja sitten sä menet himaa väsyneenä, niin kyllä se saattaa niin kuin syö. Niin, tai ainakin voisin kuvitella, että itsellä ainakin aikoina oli hyvin vaikea tehdä musaa silloin, kun jossain Raksalla niin kuin hommissa. Että. Aivan. Nyt mä oon siinä onnellisessa tilanteessa, että mä pystyn tekemään, niin kuin mulla on paljon hyviä töitä niin kuin muita tässä työlaudallani, ja sitten mä teen uutta albumia siinä sivussa, ei suinkaan Raidoria, mutta onko jotain täysin lisäksi, uutta? Voiko paljastaa mitään? Joo, mä voin kyllä kertoa, mutta sen lisäksi toi Kalkkaro ilmestyy Maaseudun tulevaisuudessa, ja mä en enää piirrä sitä, ne aloitti sen alusta. Kalkkaro ilmestyy Maaseudun tulevaisuudessa ja Väinämöinen yhdessä lehdessä, mikä tarkoittaa, että mä saan näistä kahdesta strippisarkusta sarjaa edelleen niin, vähän rahaa, vaikka mä en piirrä enää niitä, joka on sellainen positiivista. Onko se siis, että joku muu jatkaa sitä, vaikka ne uudelleen julkaisu? Ne uudelleen julkaisu. Okei, niin, no niin, niitä on niin paljon. Niin, kyllä. Ja pointtihan on, että tämä ei ole mitään epätyypillistä, että esimerkiksi just tällä hetkellä Hesarissa pyörivä toi Harald Hirmunen, jos katsot copyrightia, niin ne on 80-luvulta, niin mitä ne pyörittää. Mikähän loogista. Lassi ja Leeviä ei ole tehty niin kuin enää niin kuin parikymmenen vuoteen. Sitten huolimatta se pyörii monessa paikassa ja on edelleen hirveän suosittu. Että niin kuin, ei ne välttämättä sillä lailla, vaan ne uudet sukupolvet löytää niitä aina uudestaan. Just näin, koska eihän muuten välttämättä löytäisi niitä. Joo, niin nimenomaan. Ja siis, niin, se on hyvää matskua, voi laittaa ne uudestaan. Mä muistan, mä tykkäsin niin kuin nimenomaan Väinämöisen paluussa niin kuin se jotenkin se huumorin taso oli mun mielestä niin kuin just oikea. Että se oli semmoinen, että moni niin kuin strippisarjakuva ei mun mielestä välttämättä kauhean hyvä. Tiedätkö, että joko ne on liian lapsellisia, tai sitten ne on niin kuin liian kainalopieruja, tai jotain muuta, mutta mun mielestä niin kuin siinä oli, niin kuin, mun mielestä se huumorin taso oli niin kuin just täydellinen, tiedätkö. Että niin kuin, et siinä lähestytään asioita silleen, niin kuin, miten voisi sanoa, niin kuin hyvästä kulmasta, sellaisen niin kuin reilusta kulmasta, tiedätkö. Niin kuin vähän niin kuin tehdään pilkkaa, mutta ei kuitenkaan silleen, niin kuin, tiedätkö, että olta silkeätä kuitenkaan kellekään. Että se ei ole niin kuin ihan fingerporia, vaikka niin kuin fingerporia rakastan sitäkin, mutta silleen niin kuin se oli mun... No just se, mä aina miettinyt, että siinä on niin kuin vähän yhtymäkohtia, tiedätkö, niin kuin Thor 1. Just se, niin kuin, että tiedätkö, että on mytologian hahmo, joka niin kuin tulee nykypäivään, ja sitten se on niin kuin semmoinen kala ulkona vedestä siellä, ihmettelee silleen, niin kuin, että mikä tää meininki tässä on. Se menee jokin kauppaan ostaa hevosia. Niin, nimenomaan. Ja sitten olen miettinyt, että olisiko niin kuin Kenneth Branaghkin, olisiko se lukenut tiekkä niin Väinämöisen paluuta. Ehkä. Ei voi tietää. Sen mä tiedän, että Kenneth Branagh ainakin kuitenkin ihan niin ruotsalaista taiteesta tietää paljon, että mistä. Onko Väinämöisen paluuta tehty englanniksi ikinä? Niin tuli just mielenkiintoinen, että onko mitään sun hommia? Onko niitä paljon käännelty? Itse asiassa varmaan näytteitä on tehnyt toi tekstikuva, mutta pointti on, että Väinämöisen palo on jotenkin niin spesifin suomalainen aihe, että sitä on niin kuin tosi hankala kuvitella, että se tekisi. Multa on julkaistu siis, Markus ja Comics on julkaissut 2 mun alpparia englanniksi, eli siis Anabasis 1 ja 2 yhdessä kansissa pelkästään nimellä Anabasis, ja sitten toi Macbeth. Mutta täytyy sanoa, että kun siis Markus ja Comicsin niin kuin nettisivut on tosi komeet, ja niiden valikoima on komea, ja ne on suurin piirtein mainostaa olevansa 1 jossain tällaista, ja sitten haluaa suurin piirtein koko maailman myyntioikeudet. Mutta sitten paljastuukin itse asiassa, että ne on käytännössä vähän tämmöinen print-on-demand-kustantamo, ja ei selvästi, niiden myynti ei ole kauhean iso. Sitten kun ihmiseltä, että hei, se Markus ja Comics, niin ei sitä kukaan tunne. Eikä noista sarjakuvakaupoista löydy käytännössä niin kuin Markus ja Comicsin tuotteita. Se oli vähän semmoinen niin kuin hetki. Sitten multa on julkaistu Espanja on mielenkiintoinen juttu. Tässä oli, se oli silloin 2000-luvun alkupuolella, niin yhtäkkiä vaan törmäsin siihen faktaan, että toi Mustarainen niin kuningatar on julkaistu Espanjassa. Kysymättä multa mitä. Okei, jännittävä. Joo, niin siellä ilmestyi semmoinen Sword-lehti, joka ilmeisesti oli kokonaan
myöskin siis oikein komean tämmöinen niin kuin kiiltävillä kansilla niin kuin ihan komeata painosta. Niin se Sword julkaisi just Sword and Sorcery juttuja ja aika paljon just Conania, Marvelin Conania. Musta tuntuu, ettei niihinkään oltu mitään lupia kysyä. Niin sit sieltä tuli yksi numero, joka oli sitten niin kuin meikäläisen La Reina de la Costa Negra, joka sitten niin kuin oli se mun alppari siellä sisällä ja sitten ne oli pyytäneet espanjalaiselta paikalliselta taiteilijalta tekemään kansikuvan niin kuin mun hahmosta mun designeilla. Sitten siihen sellainen, joka oli sellainen, että aika kiinnostava. Lisäksi siinä oli kun avaa, siinä on niin kuin kahden sivun piirtäjä esittely minusta espanjaksi ja sitten kuvanäytteitä, joka on se, oho. Mitäs tapahtuu näin mennä? Okay. Mutta joo, siis eivät pyytäneet lupaa, eivät lähettäneet tekijäkappaletta, eivät niin kuin missään vaiheessa edes kysyneet mitään tällaista. Et se oli todella erikoista. Mä näin siitä siis näytesivuja netissä ja sitten yksi tyyppi, sellaisen Ediciones Impossible, espanjalainen julkaisija, että hei, me voitaisiin julkaista tämä Harmaan Jumalan hetki. Ja siinä vaiheessa tietysti, koska en ollut käynyt läpi tätä debaakkelia tämän kustantajan oikeuksien haltijan kanssa, mä olin sellainen, että no mikä ettei. Ja sitten me tehtiin yhdessä, ruvettiin valmistelemaan kovakantista niin kuin espanjalaista Harmaan Jumalan hetkeä. Ja siinä vaiheessa, kun se oli jo niin kuin sellainen niin kuin työn alla, niin sitten se tulee, että hetkinen, oot sä antanut tämän luvan muullekin, että täällä mainostetaan jo sun Harmaan Jumalan hetkeä. Ja sitten niin kuin netistä katsottiin yhdessä, siellä niin kuin oli meikäläisen Harmaan Jumalan hetki, ja taas uudella kannella, joka espanjalainen taiteilija tehnyt sellainen. No ei, se oli se sama tyyppi, joka oli tehnyt sen Mustarannikon kuningattaren niin kuin espanjaksi, mutta tällä kertaa sitten tämä mun espanjalainen kustantaja, kun selitin, että mulla ei ole tämän kanssa mitään tekemistä, se lähetti mulle sitten yhden divarista ostavastaan kappaleen siitä Harmaajumalle, eikö siitä Mustarannikon kuningattaresta, ja sitten se otti yhteyttä tähän toiseen tyyppiin, jolla ei ollut oikeuksia, se toinen tyyppi väistyi. Tämä saattoi johtua osittain siitä, että tämä samainen kustantaja oli myös tämä mun kustantaja, oli myöskin Biker-lehden kustantaja, ja se piti yllä sellaista chopper-pajaa, mikä saattaa antaa sellaista painoarvoa sitten. Se on hyvin mahdollista. Miekkaa Maria loppuun, nyt tämä me tullaan laittamaan sinua. Mutta täytyy sanoa, että pikkasen niin kuin meni vähän usko tällaiseen niin kuin systeemin mahdollisuuteen niin kuin puolustaa tekijäoikeuksia, koska ensimmäisenä mä ajattelin, että hei, mä oon sarjakuvatekijät ry:n jäsen, ja mä oon suomalainen tekijä, mulla on copyright omaan töihin, niin sitten otin yhteyttä niin kuin tähän Suomen EU:n tekijäoikeusvirastoon, joo, että se Espanja on kanssa EU-maa, niin, että mitäs tämä. Niin siellä sanottiin, että joo, ei me voida tehdä mitään, että sun pitäisi mennä itse Espanjaan ja omilla rahalla haastaa se tyyppi Espanjassa oikeuteen tästä copyright-rikkomuksesta, ja mä olin sellainen, että no siihen ei kyllä, nyt ei taida tulla mitään, mutta onnekkaasti sitten oli tämä toinen kustantaja, joka sitten sai puhuttua niin, asiat. Ja ilman lakimiehiä. Sitten siitä tuli ilman lakimiehiä, ja sitten tosiaan siitä tehtiin oikein virallinen espanjalainen julkaisu kovissa kansissa, no niin, toi Harmaan Jumalan hetki. Eli kaikki, jotka osaa espanjaa, niin ei muuta kuin Espanjasta tilaamaan, no sitten niin, sieltä jostain. Olisi pitänyt käydä kaivelemaan nyt, kun kävin siellä. Mä muistelin, että eikö nyt saatan taas puhua paskaa, mutta niin mulla on semmoinen mielikuva, että tyyliin 70-luvulla ihan ekat niin tyyliin kostajatkin ja jotkut tommosin, nekin niin julkaistiin bootleginä. Joo, Suomessa esimerkiksi ne ekat lehdet, just kostajat taisi niin nimellä tulla. Olisiko se ollut tyyliin 7-7 tai joskus tuli niin ekat, ja sitten ne joutui lopettamaan sen takia, kun ei niillä ollut mitään lupia. Ne vaan niin julkaistiin tähän silleen niin ominen lupineen, ja sitten seuraavana vuonna tuli sitten niin ensimmäiset niin ihan lupien kanssa. Tämä on muuten siitä huvittava juttu. Mä ajattelin, että mä voisin tehdä tästä esitelmän ensi vuoden Tampere-kupliiseen Marvel
Marvel-kauhusta nimittäin. Tässä on just tällainen, että kun Marvelin historiaa Suomessa puhutaan, niin ihmiset on just sillä lailla, että ensin tuli se Kostajat ja sitten tuli joku hämmästyttävä Hämähäkki, joka taisi olla saman tyyppi. Ja sitten sit myöhemmin tuli Mailman, joka rupesi julkaisemaan sitten näitä juttuja. Ja sitten Konaniatkin tuli jotain bootleginä pari kanssa 70-luvulla, mutta sitten tuli Mailman ja Hämähäkkimies ja Hulk ja Ihmeneloset ja Ryhmä X ja kaikki muut. Itse asiassa 70-luku Suomessa oli Marvel-sarjakuvan kulta-aikaa. Meillä tuli Dracula, joka oli siis Marvelin Dracula Lives. Mm-hmm. Meillä tuli Frankenstein ja ihmissusi, jossa oli siis Werewolf by Night ja Frankenstein Monster. Meillä tuli Kung Fu, joka oli siis Deadly Hands of Kung Fu. Joo, kyllä, kyllä. Meillä tuli Apinoiden planeetta, joka oli kans Marvelin. Meillä tuli Yöjuttu-niminen lehti, joka julkaisi Marvelin World of Horroria. Itse asiassa meillä oli kioskit täynnä Marvel-sarjakuvaa, mutta ihmiset mieltää usein Marvel-historian, vaan Marvel-supersankareiden historian. Joo, kyllä. Erittäin totta. Mä muistan myös, että Indiana Jones tuli jossain kohtaa. Olisiko se sitten ollut kasaria varmaan? Joo, se tuli sitten kasarilla ja on sitten leffan ohjastunut. Tähtien sota tuli sitten. Joo, tuli myös. Indiana Joneskin saattoi olla silleen, että se oli alun perin jotenkin, mitä itse on niin divarista hakenut, että se oli just se kakkostarina niin lehissä siellä. Niin kuin siellä lopussa. Joo, mä muistan, että se oli jotenkin tosi jännä silloin, kun ei hiffannut tuota systeemiä, niin että miten tää voi olla kahta eri niin kuin hommaa, että on kaksi lehteä, tuplasti säpinä. Joo, ennen kuin vielä muistutellaan KD:sta ja muista Pridor-kokoelmasta, niin mitä sulla on tulossa? Joo, mä oon tekemässä nyt sellaista alpparia, joka on nyt kunnianhimoisin yritys, mitä mä oon tekemässä, koska mä ajattelin, että mä voisin yrittää tätä niin kuin yhtä aikaa tehdä suomeksi ja englanniksi. Okay. Sekä suomen että englanninkieliselle markkinoille. Ja yrittää vähän mennä ohi siitä Markosiasta, etsiä joku, joku vähän isomman kustantajan. Ja mä tekisin tämän väreissä, joka on mun eka värialppari myöskin. Ja se johtuu kahdesta syystä. Yksi on vähän kaupallinen, just sellainen, että mustavalkoisen sarjakuvan menekki maailmalla on tietyssä mielessä marginaalista, mutta toinen on myöskin se, että mä ajattelin, että väreillä voisi olla jotain annettavaa tälle nimenomaiselle tarinalle. Mulla on mielessä pari kohtaa, jossa ne niin kuin pelaisi isolla. Idea on se, että mä ajattelin, että mä haluan tehdä kauhua. Liittyykö tulhuun mitenkin? Tuli heti meidän värejä ja kauhua. Niin. Joo, mä itse asiassa olin tehnyt aikaisemmin, mun esikoisalppari Hysteria oli ollut kauhua, mutta se oli ollut semmoista vanhanaikaista, vähän niin kuin just sellainen antologia, shokkilehden tyylistä antologiakauhua. Se on enemmän semmoista vähän niin kuin kieliposkella. Siis sellaista niin kuin pilkesilmäkulmassa tehtyä kauhua, joka ei sinänsä ole tarkoitettu pelottamaan, vaan viihdyttämään. Niin, sitten mä olin tehnyt Ontot kukkulat, joka periaatteessa voisi ehkä laskea kauhuksi, mutta sekin on enemmän tummaa fantasiaa. Samoin mun vampyyrialbumi Laulu yön lapsistakin on tummaa fantasiaa. Mutta sitten mä ajattelin, että jos mä yrittäisin tehdä jotain, joka olisi oikeasti pelottavaa, joka olisi oikeasti kauhua. Ja se on itse asiassa sarjakuvalla ihan helvetin vaikeaa, koska jos sulla on niin kuin kirja, niin se lukija kuvittelee aina päässään, mitä on itselleen kaikkein pelottavinta, joten se menee suoraan ihon alle. Kyllä. Se on niin kuin tehokas. Sitten jos sulla taas on elokuva, niin sä voit niin kuin katsojaa sillä musiikilla johdalla ja sitten säikäytyksillä ja muilla, koska se katsoja ei hallitse sitä, missä rytmissä se tavallaan katsoo sitä. Mutta sarjakuvassa ensimmäinen asia, mitä ihminen, joka ostaa sarjakuva tekee, on plaraa sen tällä lailla näin. Tällä lailla, että jos sulla on siellä isoja yllätyksiä, niin saattaa mennä jo sinne ensimmäisessä ostotilanteessa. Jos sä teet sarjakuvalla kauhua, niiden ideoiden pitää olla jotenkin niin semmosia, että ne tuo sitä kauhua enemmän kuin ne säikäytykset tai Lovecraftia, psykologista kauhua. Kyllä. Joten mä niinku osittain lähdin siitä, että mitkä ajatukset on musta niinku mahdollisimman jotenkin hyytäviä, niin tää on luolasukellusta ja Lovecraftia. Oi kauhean! Kuulostaa painaa. Mielenkiintoista. Milloin tätä saadaan, ehkä voidaan odottaa? Mun toiveessa oli, että mä olisin päässyt kunnolla piirtää sitä nyt tänä syksynä, ja mä tein sitä koko ajan muiden töiden ohessa, mutta rehellisesti sanottuna mulla on ollut tämmöinen tosi iso pelikuvitusprojekti, jota mä oon tehnyt nyt jo pari vuotta.
Agemonia, joka on tavallaan lautapeli, roolipeli, hybridi. Okay. Että kannattaa tutustua esimerkiksi Agemonian kotisivuihin ja, tai sitten Agemoniaan Instassa ja muuta. Ja sitten mun Insta-tilillä esimerkiksi löytyy tosi paljon Agemonian kuvitusta. Niin, mä oon tehnyt sitä ja sen piti alun perin olla sellainen projekti, mikä olisi ollut valmis jo tämän kesän lopulla. Mutta rehellisesti sanottuna se on niin valtava juttu, että nyt näyttää siltä, että se menee kyllä varmaan joulun yli. Ennen kuin se valmistuu. Mutta mä teen sitä koko ajan, sitä alpparia tässä sivulla pikkuhiljaa ja noin poispäin. Ja mä toivoisin, että ensi vuoden syksynä se olisi jo valmis. Tällaiset jutut, ne vie aikaa, koska siitäkin kyllä tulee paksu alppari ja sitten siinä on vielä se erikseen se kun itse kirjoittaa ja piirtää ja värittää ja sit vielä pitää sit selvästi kääntää englanniksi, niin siinä tulee olemaan sitä hommaa. Mutta on varmaan ehkä mä ensin teen sen suomeksi ja sitten oikeasti sitten rupean kääntää sitä englanniksi sit kunnolla. Toi on varmaan just mielenkiintoista niin kuin just itse kääntää kanssa se, että siinäkään ei tarvitse niin kuin luottaa kehenkään muuhun sitten, että se ymmärtää. Puhetuplaa tulee jossain verran tekstiä, kun tarvitsee. Koska se on just ne nyanssit, mitä siinä on, niin kuin, esimerkiksi mitä haluaa tuoda, niin joskus just sellainen näkee, että kääntäjä valitsee niin kuin ihan vääriä sanoja. Että toi on periaatteessa sama asia, mutta nyt siitä tulee ihan eri painotus. Mä esimerkiksi itse käänsin sen Anabasiksen ja Macbethin. Me tehtiin se sillä lailla, että mä käänsin ne ja sen jälkeen siellä oli joku tyyppi, joka luki ne niin kuin sellainen korjaten, niin kuin virhekorjaten sillä lailla, niin kuin, että lähetti mulle, että korjaa toi tohon ja toi tohon. Että totta kai, kun siis mä en ole syntyjään englanninkielinen, niin eihän niistä täydellisiä tule, mutta tämä yhteistyö niin kuin sitten auttoi laittamaan kaikki töhti ja ahs ja muu sinne sitten paremmin paikalle. Aivan, mahtavaa, sitä odotellessa, mutta sitä ennen kuitenkin saamme mega massiivisen Pridor-kokoelman. Ja tosiaan koodilla supernortit, ei nörtit, eikä liity muuten norttiinkaan millään tavalla, vaan siis supernortit, sarakuvakauppa.fi, sieltä pystyy ennakkotilaamaan Pridor-kokoelman. Kyllä. 10% alennuksella, ja itse aion sen ainakin. Sama tilat. Homma, kyllä. Tulee varsin näyttävä paketti ja Suomen kirjallisuudessa jykevin sarjakuvakokoelma ikinä. Jumala, se on paljon sanottu. Turun sarjakuvakauppa, sieltä varmasti voi sitten, kuten muistakin hyvin varustelluista kirjakaupoista, sen hakea, kun se ilmestyy. Ja sehän oli 10. marraskuuta. Joo, silloin pitäisi olla ainakin julkkarit, että toivotaan, siis maailmantilanne on mikä on, että kun se nyt on painossa, niin jos tulee paperipula tai energiapula tai jotain muuta, mutta niin kuin tähän tähdätään marraskuuhun Oulun sarisfestareille, että siellä pläjähtäisi sitten opustiski. Onko ne Oulun sarjakuvafestarit sinä viikonloppuna? Joo. Siellä on viralliset julkkarit. Juurikin näin. Kyllä, ota supernortit somet haltuun, jos ei sulla ole niin kuin hallussa vielä. Ota Klangin some haltuun. Tuossa on kello tuossa suunnassa. Paina sitä, jotta sä saat heti ilmoituksen, kun tulee uusi jakso. Ja meillähän nyt siirrytään uuteen jaksoaikatauluun. Meidän jaksot tulee tästä lähtien ulos. Hyvä huomio. Hetkinen, tämä tulee vielä normaalisti, mutta Sen jälkeen me siirrytään epänormaaliin. Kyllä. Eli milloin se tulee? Maanantaina. Kyllä, maanantai. Kyllä, kello 16 maanantai-iltaisin siirrytään siihen joka toinen viikko. Tämä helpottaa teitäkin, jotka viikonloppuun haluatte käydä bailaa, että ei tarvitse itkeä siellä klubilla, että kun mä en päässyt sinä katsoa sitä uutta podcastia. Nimenomaan moni jättää menemättä baariin, koska tulee supernormi. Kyllä, mä haluaisin helpottaa teitä. Uusi normaalia. Kyllä, näillä eteenpäin kahden viikon päästä, vai kolmen viikon päästä, kahden viikon päästä varmaan nähdään seuraavan kerran. Kiitoksia Petri Hilton. Kiitos paljon.